Toivoa täynnä olevaa torstaita vaan kaikille täältä Onnen Arpa-studiosta Janne Antiin. Ja on mulla mukana myöskin koira, mutta hän on täällä jossain. Joo, torstai toivoa täynnä ja mehän tuttuun tapaan käydään ensin katsomassa video, niin tiedätte mitä voitte voittaa, kun osallistutte näihin arpajaisiin. Kun ostat nyt arvan, voit voittaa yhden jännittävistä voitoista. Esimerkiksi 20 000 euron arvoisen lahjakortin. Voit myös voittaa upean Apple-tuotepaketin, täydellisen mökkiloman, vaikuttavan TV- ja kotiteatteripaketin tai yhden lukuisista ruokakaupan lahjakorteista. Osta arpa nyt ja lähetä viesti arpa numeroon 16499 tai soita ruudulla näkyvään puhelinnumeroon. No niin, onhan täällä. Kuten huomaatte, Osku-poika on taas mukana tänään lähetyksessä ja sillä on aivan ihana luu tuossa, mitä hän oli sen kimpussa. Mutta nyt sitten luu on tuolla ja hän pääsee sen kimppuun kyllä pian. Mutta hei, mukaan sinä pääset näihin arpajaisiin soittamalla tähän numeroon, eli 0600 02000 on numero. Yksi soitto on aina yksi ostettu hyväntekeväisyysarpa. Ja arvalla voi tulla mikä tahansa voitto, sen tiedät, ja ei muuta kuin soittaa sitten tekemään niitä arpoja. Voi ostaa useampi, niin on suurempi voittomahdollisuus. Ja tässä näkyy muun muassa nuo arpojaisvoitot. Ja päävoitto on 20 000 euroa, ja kuten tiedätte, meillä myöskin on täällä mukana. Ja tänään jotain ihan uutta. Katsokaa, me halutaan kieliä. Eli ei tuota kieltä, vaan semmoista kieltä, mitä puhutaan. Sellainen kieli, jossa on tasan yksi A. kirjain hakusessa. Kyllä, eli keksi kieli, jossa on tasan yksi A-kirjain. Eli mitä puhutaan, sellaista kieltä, mitä maailmalla, mitä missäkin, semmoinen kieli. Tasan yksi A-kirjain täytyy olla tässä kielessä, mutta mikä se mahtaapi olla? Jos sulla on tietoa tämmöisistä, niin ei muuta kuin mukaan osallistumaan. Ja mä näen jo tässä, että Osku jo tietää, että hän on se luu tuolla, niin minä päästän nyt Oskun takaisin luunsa luokse, koska se luu on hänelle kaikki kaikessa, totta kai. Ja katsotaanpas, mitä käy. Jos me saadaan oikeita vastauksia tässä, minähän kirjaan, että totta kai tänne ylös taululle, ja sitten lähtee sulle tulemaan lahjakorttia. Ihan sattumavaraisesti aina joku teistä arvanostaneista henkilöistä tänne yhdistyy lähetykseen. Niin, ja sit saat olla kertomaan oman vastauksensa. Palkinto lähtee sitten tulemaan tämmöinen lahjakortti. Nyt se on parisenkymmentä euroa, mutta tuohan jossain vaiheessa saattaa noustakin ihan huikeastikin. Mukaan, ei muuta kuin mukaan, osallistumaan soittamalla 0600 02000. Ja täyttä ikää pitää siis olla. Muista se, että täysi-ikäinen täytyy olla 18-vuotias. Sitten voit olla mukana osallistumassa. Torstai, toivoa täynnä on tänään, kyllä. Hei, tänään on muuten 14. päivä maaliskuuta. Moi, pakko kirjoittaa tänne ylös, oli sen verran monta tänään, jolla nimipäivää, niin heti nyt onnitellaan Malla, Matilda, Mette ja Tilda. Hyvää nimpparipäivää siis teille. Malla, Matilda, Mette ja Tilda. Säästä vaan sen verran, että aika myrskyisää on kyllä ollut tässä niin aamutunneilla tässä, kun minä heräsin, niin kaiken näköistä ääntä kuului ulkoa, kun kaatui sitä sun tätä ja lähti lentoon. Ja että aika sellainen myrskyinen, tuulinen sää on nyt ollut ja pilvistä on ja vähän kosteitakin voi tulla taivaalta, jos oot Etelä-Suomessa tai sanotaan Oulusta etelään päin. Sitten Oulusta pohjoiseen päin voi tulla sitten vähän niin kuin lunta. Kyllä sinne Itä-Suomeenkin voi tulla vähän enemmän lunta. Periaatteessa siellä, missä on muutama pakkasaste, niin siellä tulee lunta ja muualla sitten tulee räntää tai vettä. Tänään on aika semmoinen kosteahko ja tylsän harmaa päivä. On. Valitettavasti näitä tulee aina välillä näitä harmaitakin päiviä tähän viikon väliin, mutta tässä torstaipäivä nyt toivottavasti menee ihan mukavasti siitä huolimatta. Eli puhelin kouraan soittoa tekemään 0600 02000 numeroon. Kuka mahtaa tulla ensimmäistä kieltä kertomaan? Eli nyt puhutaan täällä kieliä. Joo, ei tämmöisiä, ei semmoista kieltä, ei vaan haluan kuulla ihan semmoisen sanana siis, mikä kieli sulla on tiedossa, jossa on tasan yksi A-kirjain. Siis tää on aivan uutta, ja minä kun olen matkustanut pitkiä maailmaa, niin tää on kiva nyt vähän uutta. Ei ole ikinä aikaisemmin pelattu tällaista tietokilpailupeliä, eli nyt, no nyt tulee jo arvanostanut henkilö, haloo, kuka siellä? No, täällä on Tytti. Hellurei Tytti, mitä kuuluupi? No, ei kummempaa, sataa vaan. Joo, tänään on harmaa päivä ja semmoinen kosteahko päivä. Kyllä. Joo, mutta kiva, kun on sisällä on lämmin ja kuiva.
Kuule, no niin, meillä vetää kun tuuletuksen takia. Ai joo, no sitten, mutta kun sit saa laittaa kyllä villasukat jalkaa ja kaikki mahdolliset. Kuule, tytti, mikä mahtaa olla se kieli nyt sitten, missä olisi yksi A-kirjain? Englanti. Hyvä. Siinä on yksi A. Yes. Aivan oikein. Englanti on yksi hyvä kieli. Yes, in English. We can also do this in English. Joo, miksipä ei. Voisi vaikka englanniksi vetää koko tämänkin ohjelman. Olen ollut juontamassa myöskin ihan englannin kielen. Muun muassa Australiaan on ollut tekemässä suoraa TV-ohjelmaa. Niin, semmoistakin on tullut tehtyä joskus. Kaiken näköistä mäkin olen ehtinyt tehdä tässä, mutta onhan tässä ikä alkaa tulla, niin onhan tässä hyvin ehtinyt vaikka mitä. Kieltä haetaan joku muu kuin englanti. Niin, suomi ei käy, ruotsi ei käy. Ei, koska suomessa ja ruotsin kielessä ei ole A-kirjainta. Ei suomi, ruotsi, ei ole A-kirjainta, ei. Ja vain yksi, muista vain yksi A-kirjain. Mikäs voisi olla sitten jollakin mielessä? Joku kieli nyt siellä, joka on... Niin ei tämä suussa oleva, ei tuo kieli, vaan ihan mitä puhutaan, sitä kieltä, kieliä. Niin, kyllä joku sanoo, että joo, lampaan kieli tai joku, mutta ei haeta lampaan kieltä tai naudan kieltä tai mitä muutakaan, vaan ihan niin kuin mitä puhutaan, semmoisia kieliä. Englanti oli hyvä vastaus. Tytiltä saatiin tämmöinen ja tytillehän lähti sitten parinkymmenen euron lahjakortti siitä hyvästä vastauksesta. Ja aina kun soittaa tähän numeroon, ties mikä voitto voi tulla arvalla, sieltähän voi tulla mikä tahansa tuolla pyöri. Täällä on reppuja lippisi parasta aikaa. Arvo 80. Tai sitten voi tulla meidän kauppa.fi tähän verkkokauppaan, vaikka lahjakortti. Paljon muutakin, mutta ei muuta kuin mukaan osallistumaan, niin ties vaikka sinä olet tänään voittaja. Ja ties vaikka sä tuut tähän meidän erilliseen tietokilpailuun, kertoo sun vastausta. Muistakaa, tästähän ei mene mitään erillistä maksua. Ei, kun monet kysyy, mutta mitä se maksaa, jos tänne tulee kertoa? No ei yhtään mitään. Ei se maksa mitään ylimääräistä. Se on vaan se, että pitää olla mukana osallistumassa, koska niin, tämä on teille tämmöinen bonusjuttu teille arvanostaneille henkilöille. On hyvä aivojumppaakin tämä, on kyllä näin niin kuin keskelle päivää laittaa vähän aivojumpat ja aivonystyrät siellä kunnolla vaan pyörimään ja lähtee pyöriin muutenkin koko kroppa paremmin. Kyllä, näin on. Englanti, yes sir, I can boogie, sanotaan muun muassa. Ja Bakkarakin laulu semmoinen kappale, muistatko? Yes sir, I can boogie, ti-ti-ti-ti-ti-ti. Semmoinen kappale, joo, 70-luvulla taisi tulla tämmöinen kuin yes sir. Nyt tulee arvanostanut henkilö. Halo, halo, kuka siellä? Terttu. Hellurei, mitä kuuluupa sinne? Ihan hyvä, kiitos. Onko siellä harmaata? No harmaata. On sateista vähän, joo. Tää on tältä. Nyt kestetään tää päivä. Kyllä sitten taas paranee jossain vaiheessa. Kyllä varmasti. Mikäs kieli? Huomenna aurinko paistaa. Toivotaan. No, mulle tuli tällainen, kun mulla on toi ystäväperhe tuolla Tansaniassa ja siellä puhutaan swahilin kieltä, swahili. Swahili, hyvä. Se niin. On 20. On swahili, joo, kyllä. Swahili, kyllä. Aiko kiva kuulla, että Tansaniassa ystäviä, ihanaa. Joo, mä en ole käynyt Tansaniassa, en ole kyllä käynyt, mutta Keniassa siellä lähellä ja Gambiassa ja vaikka missä Afrikassa. Hei, nyt sitten te olette hyviä tässä, niin kokeillaan miten hyviä te olette, jos mä laitankin tänne toisen A nyt sitten. Kattokaa. Kaksi A-kirjainta. Tidittidi, yksi, kaksi. Kaksi nakkisormea, eli kaksi A-kirjainta. Niin. Kaksi A-kirjainta. Englanti ja swahili on tullut, wow. Mä ajattelin kyllä, että tuossa olisi voinut tulla Norja. Norja olisi ollut yksi muuten yhdellä A-kirjaimella. Joo, Norja olisi voinut olla, mutta nyt haetaan kahdella. Mikä sitten tulee mieleen? Kaksi A-kirjainta, mikäs kieli mahtaa olla? Jos oot reissannut paljon, sä oot saatanut oppia kieliä, sä oot ehkä opiskellut kieliä jossain niin kuin koulussa tai jossain muualla. Joo, mulla on kyllä toi suomi, ruotsi ja sitten toi englanti
on mulla kyllä. Pientä, ihan pikkusen turkkia puhun kyllä. Mä voin kertoa sen, koska siinä ei A-kirjaimia nyt ollut. Joo. Biraz Türkçe konuş. Evet. Ama biraz. Tosi vähän, kyllä, joo. Että osaan mä sillä jotain mennä kebabia tilaamaan tai jotain semmoista. Joo. Siihen se jääkin. Ei osaa mä jonkun verran kyllä. Mä oon puhunut aika, ei nyt sujuvasti, ei voi sanoa turkkia missään nimessä, mutta mä oon pärjännyt kyllä ihan hyvin. Joo, ainakin matkalla jossain. Ja se on ihan mukavaa, hei, oppiakin kieliä, koska jos meet käymään jossain maassa, niin paikalliset arvostaa erittäin suuresti, jos edes yrittää. Ei se tarvitse täydellistä olla, mutta kunhan pikkasen edes yrittää, niin kyllä tykätään. Kyllä me tiedetään, Suomessa on sama juttu. Tänne tulee joku ulkomaalainen. No, sitten hän oppii muutaman sanan. No, se on yleensä se on sauna. Se on ensimmäinen sauna. Sitten mä en sano niitä muita. Muutama semmoinen sana, mitä ei tässä ohjelmassa ei voi sanoa ääneen. Mutta nyt on hyvä, koska nyt tuli arvo nostanut henkilö. Halo, kuka no, siellä? No, Tatu. Hellurei Tatu. Miten siellä? Ootko sinä kielimiehiä? No. Vähemmän. Vähemmän, mutta tiedät jonkun, missä on kaksi A-kirjaa. Saksa. No Saksahan on hyvä, kyllä. Jaa, das ist gut, eli Saksa. No siinä on tasan tarkkaan kaksi. Kyllä Tatu osaa sen verran. Joo, Saksa tuli sieltä. Hei, nyt arvatkaas mitä. Nyt mä haluan nostaa pottia 50 euroon seuraavasta. Eli nyt kun te osaatte siellä kertoa joku muu kahdella A-kirjaimella, mutta 50 euroa. Joku muu kuin Saksa. Nonni. Mikä nyt siis voisi olla? Joku muu kuin saksan kieli. Ich liebe dich. Sanotaan saksaksi, kun sanotaan minä rakastan sinua. Ich liebe dich. Joo, se mä oon oppinut jostain. Mutta muuten kyllä saksan kieli on mulle ihan ventovieras. Kyllä. Saksan kielessähän on paljon samanlaisuutta ruotsin kielen kanssa. Siellä löytyy semmoisia vivahteita, joo. Mutta, joku muu kuin Saksa. Saksassa varmaan aika moni on käynyt ihan niin kuin reissussa, koska siinä on aika helppo ja lyhyt lentomatka. Kivoja paikkoja, Saksa on täynnä. Kivoja kaupunkeja, Berliinit ja Münchenit ja mitä siellä kaikkea kivaa löytyy, joo. Kyllä, iso maa, kyllä. Mutta mikäs muu kieli voisi olla kuin saksa? Kahdella A-kirjaimella. Ja hei, tää on siis aivan ihka uusi peli tänään. Aivan ihka uusi. Tätä ei ole koskaan pyydetty teiltä kieliä tai kielitaitoa. Me ollaan aina suomalaisia juttuja haettu, Suomi sitä, Suomi tätä, mutta nyt kuulkaa, nyt mennään ihan pitkin maailmaa tässä. Katsotaan, minkälaista kielitaitoa teillä oikein on. 50 euroa. Onko meillä siellä kielimiehiä tai kielinaisia, jotka osaa erilaisia kieliä? Jos osaatte, niin hyvä. Miettikää semmoinen, jossa on kaksi A-kirjain. Joku muu kuin saksa. Kahdella A-kirjaimella. Jaha, katsotaanpas miten käypi. Ja hei, sillä aikaa voi tässä odotella, niin katsotaanpas mitä voit voittaa. Vello 2 hengitysharjoituslaite näkyy tuossa. Semmoinen voi tulla arvalla, kun soittaa. Kyllä, sähän kuulet heti, kun oot linjalla, että tuliko arvalla voitto. Sieltä voi tulla vaikka se 20 tonniikin. Eli ajattelee 20 000 euroa, iso summa rahaa. Joo. Joku toinen kieli kuin saksa. Kaksi A-kirjainta. Mikä se voisi olla? 50 euroa saa seuraava henkilö oikeasta vastauksesta. Täällä voi siis milloin tahansa puhelin pirahdella tässä studiossa. Kuka tahansa teistä, jotka ovat ostaneet arvan tai useamman arvan, voi siis ihan pikapuolin tulla tänne kertoa se vastaus. Ja nappaa sen 50 sitten siitä palkinnoksi, kun kerrot mulle oikean vastauksen kivana bonuksena. Siitä, että on mukana osallistumassa ja tukemassa tietenkin hienoa asiaa, koska meillähän täällä on Reumaliitto. Kyllä, Reumaliitto on meillä edunsaajana, eli nämä tuotot ohjautuvat Reumaliitolle, pääsevät auttamaan henkilöitä ympäri koko meidän ihanaa Suomen maata. Niin. Ja kyllähän tämä ihana onkin tämä Suomi, eikö se olekin? Kyllä mun täytyy sanoa, että sen verran tuolla on pitkin maailmaa liikkunut ja ollut ja asustellut ja mennyt, niin kyllä mä sanon, että mä oon niin iloinen kyllä, kun mä oon Suomessa. Vaikka joskus välillä tulee kyllä semmoinen, että
aiko olisi kiva jo vähän lämpimämmässä paikassa. Se on nyt ainoa kyllä se, niin kuin se sää. Ja just tämmöisenä päivänä se tulee mieleen. Mutta nyt tulee aivan astunut henkilö. Halo, halo, kuka siellä? Halo. Hei. Kirsti Kalonius. Heippa Kirsti. Mitäpä sun torstai on tuonut mukanaan? Ei oikein paljon mitään. Selvä. Eli aika tyhjä päivä, siis selvä juttu. Kuules, no toistaiseksi. Niin, mutta nyt se tuo sulle pian 50, mä luulen. Mulla on sellainen tunne sormen päissäni, että kerrot semmoisen kielen, missä on 2 A-kirjainta. Joo. Mikä se voisi olla? Saame. Saame. Hyvä. 50 niin. Suomalainen, siis semmoinen saame kieli, kyllä. Aivan mahtavaa. Saame kieli, kyllä. Näin saati ja saamen kieli ihan kunniaan kyllä vaan. Ihan loistava tieto. Hyvä. Nyt, kuulkaas, mennään vielä vaikeammaksi tää. Nyt haetaan 3 A:lla. Ai. Nyt mä uskon kyllä, että nyt saadaan vähän vaikeuksiin. Ootte nyt, kun 3 A:lla. Mä tiedän, siellä varmaan istuu nyt joku, että no voi ei, mulla se olisi ollut se Ranska. Niin, joku miettii, oui, madame, monsieur. Sitten minä laitoin sen 3 A:n tuon. Siinä se meni sitten se Ranska. Joo, ei voi mitään. Nyt haetaan 3. Näin, mentiin eteenpäin, sanoi mummo lumessa. 50 € myöskin seuraavasta, eikä arvaa mitä. Minä en anna 50, vaan minä annan 200 €. Kyllä, koska tämä ei ole nyt niin helppoa. Eli 200 € 3 A-kirjaimella. Kieli 3 A-kirjaimella. Nyt saatte kyllä miettiä päänne puhki, koska nythän on semmoinen juttu, että tässä tietoa täytyy olla. Ilman tietoa ei pärjää tässä tehtävässä. Tietoa täytyy nyt sulla siis olla siinä tai nappaa se tieto jostakin. Jos nyt oot aika kotona tai missä lie olet nyt seuraamassa ja osallistumassa, niin hei, sulla on kaikki apukeinot käytössäsi. Niin käytä hyväksesi kaikki apukeinot. Kannattaa. Sillä voit helposti löytää sitten vastausta. Ja sitten se on helpompi matka napata tuo 200 €, jos tiedät vastaukseen. Ja ei muuta kuin soittamalla ja ostamalla sitten arpoja, niin katsotaan, mitä sun käypi. Torstai on toivoa täynnä ja onhan se tänään vähän hernekeittopäivääkin. On. Kyllä. Vaikka mä en tule syömään hernekeittoa tänään. Ai niin, me ollaan eilen. Mähän kerroin teille eilen lähetyksessä, että meillähän kävi toimittaja meillä eilen. Kyllä. Semmoinen kuin Helsingin Uutiset. Olette se koskaan kuulleet semmoisesta lehdestä? Ehkä joku on kuullut. Helsingin Uutiset kävi tekemään juttua ja se tulee sitten verkossa varmaan tässä ehkä jo huomenna tai viikonloppuna, mutta sitten ihan printtilehtenä saattaa tulla, en tiedä. Hei, tämä on nyt vähän semmoinen kyllä, että mä en tiedä. 3 A-kirjainta, nyt on vaikeeta. Minä autan teitä, koska minä olen myös asunut semmoisessa maassa, missä puhutaan kieli, missä on 3 A-kirjainta. Ja silloin puhutaan jokin lämpimästä paikasta, mistä aurinko paistaa kuumasti. Eli aurinko paistaa kuumasti. Semmoinen paikka, missä aurinko paistaa oikein lämpimästä, plussa kelejä on aina vaan. Koskaan ei mennä miinukselle. Siellä on semmoista hiekkaa paljon. Semmoisia maita on, missä on. Siellä on muuten hiekkaa paljon. Mä oon jopa siellä ollut toiminut matkaoppaana muutamassa sellaisessa maassa. Ja siitä syystä minä osaan ihan hivenen sitä kieltä, missä on 3 A-kirjainta. Joten jos joku tietää, missä mä oon matkaoppaana ollut, minä olen kertonut kyllä monesti tässä vuosien varrella, missä olen toiminut matkaoppaana. Jos jollakin on jäänyt mieleen tuo, että tuolla päin maailmaa Janne on ollut. Miettikää nyt, missä on kuumaa hiekkaa. Joo. Ja sitten mä sanon teille, että hei, jos mä sanon vaikka teille, että tällä kielellä, jos haluat sanoa ei, se on la. La tarkoittaa ei tällä kielellä. Eli L-A, mutta se on vähän niin kuin lä.
Se on vähän niin kuin semmoinen sekoitus. Se tarkoittaa ei tällä kielellä. Mikä se voisi olla? Semmoinen kieli haetaan. Tai minä annan vinkkiä tässä, voit kertoa jonkun muun tietenkin, mutta 3A-kirjainta. Erittäin lämpimissä maissa. Kyllä. Siellä puhutaan muun muassa tätä kieltä. Mikä siellä voi olla? No, mitä muuta voisi kertoa? Hei, yleensä nämä maat on semmoisia, missä on enemmän kyllä kesää kuin talvea. Kyllä. Näissä maissa, missä tätä kieltä puhutaan, on enemmän lämmintä kuin kylmää. Paljon enemmän. Siis jopa oikein kuuma. Kesät on ihan hurjan kuumia. Siellä voi mikään paistaa jo ihan kananmunat siellä aavikolla. Kun laittaa kananmunat vaan tjups, niin alkaa jo kiehumaan siinä. Jopa se hiekka. Hiekkaa siellä on tosi paljon. Joo. Semmoista saharaa oikein, voiko sanoa näin? Käykö mielessä nyt? Semmoista kieltähän ei ole kuin sahara, mutta semmoisia alueita on kuin sahara. Mitäs kieltä siellä mahdataan puhua? No, nyt se on 200 euroa tarjolla. Katsotaan, miten käypi. 3A-kirjainta. Ja kieli haetaan, mutta mikä kieli se voisi olla? Eli mikä kieli voisi olla kyseessä? 3A-kirjainta. Miettikää oikein lämpimiä maita nyt. Älkää menkö minnekään pohjoiseen, ei Grönlantiin tai minnekään sinne. Ei mitään nyt semmosia maita, kun mennään etelään. Oikein semmosia maita, missä on kuumaa, oikein kuumaa. Mikä se voisi olla? Semmonen kieli, jossa on 3A-kirjainta. Erittäin lämpimiä paikkoja siis yleensäkin, missä tätä kieltä puhutaan, ovat lämpimiä paikkoja. Hei, arvatkaas mitä. Mua pakko auttaa teitä. Hei, tehdään näin. Mä autan teitä. Se alkaa aalla. Kuka osaa tätä kieltä? Saa 200 euroa. Kuka osaa, kuka tietää? 200 euroa. Mikä on tämä kieli? Lämpimissä maissa tätä puhutaan. Ei ole nyt Turkki, ei ole Kreikka, ei ole Espanja, ei. Vielä kauemmas kuin menette. Lähi-Itään. Miettikää Lähi-Itä. Shwaya, minä sanon vähän. Jos joku kysyy, mutta puhutko sinä tätä kieltä, minä sanon shwaya, eli ihan vähän. Tai sitten sanon, että lä, en puhu. Minä yritän tässä olisi kiva tämmöinen, hei, minähän keksin tästä nyt ihan uuden jutun. Ruvetaan tässä opettelemaan teille kieliä samalla, eli joka kerta pelataan joku tietty kieli tässä haetaan, ja sitten ruvetaan opettaa teille kanssa samalla, tässä oppii samalla uutta kieltä. Niin, eikö se hauskaa? Uusi juttu, uusi idea, semmoinenkin. En tiedä, olisiko kaikki nyt niin innostuneita siitä oppii uutta kieltä. Hei! Miettikää, monet, jotka käyttää tätä kieltä, käyttävät päähineenä semmoinen turbaani. Joo, kyllä. Tai sitten joku muu päähine. Monesti käyttävät päähinettä. Ja sitten semmoisia kaapuvaatetusta löytyy tässä. Näissä kulttuureissa yleensä löytyy semmoisia kaapuvaatetusta, jotka puhuvat tätä kieltä. Mikä se mahtaa olla? Mikäs kieli tämä mahtaa nyt olla? 3A-kirjainta. Eli alkaa A-kirjaimella, toinen tyhjä, sitten kolmas A, neljäs tyhjä, viides tyhjä, kuudes A-kirjain. Mikäs tämä mahtaa olla? No, katsotaan, mikä käy. 200 euron tarjolla oikeasta vastauksesta. Ja mukaan pääset näihin arpajaisiin soittamalla 0600-02000. Eli yksi soitto on aina yksi arpa ja sieltä voi tulla mikä tahansa voitto. Ja sä voit soittaa useamman kerran, koska mitä useamman kerran soittaa, mitä useamman voiton voi myöskin voittaa. Koska saa aina useamman arvan.
No, katsotaan mikä se voisi nyt olla. Mm-mm. Katsotaan mitä käy. Ja jos tämä ei ole tiedossa, miettikää, mitähän Afrikassa mahdetaan puhua. Haa, sielläkin puhutaan jotain kieliä. Ja tiedän, että tässä Pohjois-Afrikassa puhutaan tätä kieltä. Pohjois-Afrikassa puhutaan juuri tätä kieltä, kyllä. Lähi-Itä, Pohjois-Afrikka. Niin, miettikääs. Mäkin olen joskus asunut ja ollut matkaoppaan ja kohdepäällikkönä tuolla Dubaissa, eli Yhdistyneet Arabiemiirikunnat. Tässä tuli hyvä vinkki nyt. Siellä puhuttiin juuri tätä kieltä. Mikäs kieli tämä mahtaa olla? Nyt tuli hyvä vinkki äsken, jos kuuntelit. Super hyvä vinkki, kyllä. 200 € odottaa siis täällä, jos tuut kertoo oikean vastauksen. 0600-02000 ja täyttä ikä, jos on, niin tervetuloa mukaan osallistumaan. Ja hei, tuossa näkyy myöskin ohjeet. Tässä ihan kirjallisina ohjeet, miten osallistut. Ja heti kuulee, tuliko arvalla sitten voitto. Ja sitten myöskin tässä on erillinen tietokilpailu. Ja tähän voidaan ottaa sitten vastaamaan sitten aina sattumavaraisesti yksi arvan ostanut henkilö kerralla. Ja ei me erillistä maksuakaan tästä, mutta ei myöskään takaa, että pääsee tietokilpailuun. Mutta useamman arvan ostaa, niin totta kai se suurempi mahdollisuus silloin on, että jopa sinä voit päätyä tänne lähetykseen kertoa sun vastausta ja napata toi 200 € lahja. Kortti. Hei, miettikää nyt, miettikää suomalainen astiasto, mikä brändi, mikä merkki on myöskin sama kuin tämä kieli. No, monella saattaa olla kotona, kun avaatte kotona keittiön kaapit, ja katsotte, että ahaa, tämähän oli ihana lautanen, ja väännätte, katsotte, ai, tämä oli tämä. Nyt tuli semmoinen vinkki. Katsotaan, auttoko tämä. Semmoinen kieli, mutta samalla myöskin tuo keittiökaapissa voi olla sellaisia, muun muassa lautasia. Katsotaan, jos tämä auttaa yhtään. Ai. Kuka mahtaa tietää tämmöistä kieltä? Annetaan sulle vielä yksi kirjain. Hei, mun on pakko antaa, koska mä haluan, että joku tulee kertoa oikean vastauksen. Mä annan sulle tähän vielä toinen kirja, on R niin kuin Risto. R. No nyt pitäisi kyllä alkaa jo tietoa tulemaan. Haloo. Suomessa meitä ei paljon ehkä ole, jotka tätä osaa kyllä tätä kieltä. Eli ei tule kyllä heti mieleenkään. Mikä tämä on tämä kieli? 3A-kirjainta. Hei, mä nostan pottiin vielä 300 €. Jos saadaan kuulla oikea vastaus, niin se olisi 300 € lähtee tästä oikeasta vastauksesta. 300 €. Ulkona on kauhea sää. Mä tiedän, siellä on ihan hirveä sää nyt siellä monella. Moni katsoo ikkunasta ulos, voi tulla räntää, vettä, lunta. Paremmin pysyä kiva kotona sisätiloissa, jos ei ole pakko lähteä minnekään. Ainakaan lenkillä tai kävelyllä tämmöisessä säässä. En tiedä. Siellä voi aika liukastakin olla. Joo. Ainakin meillä on vieläkin pihalla aika liukasta vielä, koska mä odotan sitä päivää, vaan kun sulaisi kaikki lumet ja jäät, niin pääsisi oikein kunnolla sitten liikkumaan siellä ulkona. Hei, 300 € odottaa täällä. Mikä on tämä kieli, jos on 3A-kirjainta? Ja muistakaa katsoa vaikka teidän... Siis tämä vastaus saattaa löytyä sulta ihan kotona keittiökaapista. Vinkki, vinkki. Kotona keittiökaapista saattaa löytyä tämä vastaus. Lautasen alta, jos katot vaikka, tai jonkun mukin alta tai muuta. Kenties. Se voi niin olla, että sulla on just tämmöinen joku... Saman niminen astiasto kotona. Haa, ihan vinkki vinkki, koska mä haluan kuulla tämän oikean vastauksen. Mikä kieli on kyseessä? 3A-kirjainta. Alkaa ara.
ja A. 300 euroa lähtee oikeasta vastauksesta, eli henkilö, joka tulee kertoa tämän oikean vastauksen suorassa lähetyksessä. Eikä tarvitse tietää, sun ei ole pakko tietää tai osata tätä kieltä puhua. Ei, kunhan nyt osaat kertoa mulle, mikä se on. Joo, voit toki tulla kertoa mulle, jos osaat vaikka tätä kieltä, niin ilman muuta saat tulla kertoa aika muutamat sanat, mitä tiedät tästä kielestä. Ilman muuta saa tulla, jos osaa. Niin, aika harva kyllä osaa. Mä tiedän kyllä sen, että Suomessa tämä kieli on semmoinen, joka aika harva osaa. Englanti ehkä paremmin osataan kyllä ja saksaa varsinkin. Swahilia, saameekin, no joo, kyllä, jos on, asut sitten Pohjois-Lapissa esimerkiksi ja tiedät siellä hyvin saamekieltä, niin sitten joo, se onkin ihan hyvä osatakin siellä päin. Ehkä täällä Helsingissä sitä aika harva kyllä osaa saamekieltä, mutta hyvä kun on olemassa, kyllä, ja pidetään kiinnikin siitä, että se pysyy. Englanti, swahili, saksa, saame. Nämä vastaukset ollaan saatu 4 kappaletta. Ollaan annettu näistä jo lahjakortteja, mutta nyt sitten tämä 300 euron lahjakortti odottaa noutajansa. Mutta mikä se mahtaa olla? Tämä maa, ara, a. Niin, se saa siinä loppuun sitten. Ara, sitten 2 tyhjää ja a. No, katsotaan mitä käy. Täyttä ikä jos on, niin tervetuloa mukaan osallistumaan. 0600 02000 on numero. Ja katsotaan mitä sun käy. Arvokas mitä? Nyt on pakko saada kyllä vastaus. Joo. Tehdään silleen, että mä annan sulle 2 minuutin kello. Löytää nyt. 2 minuuttia löytää tuo vastaus. Lähtee käyntiin. 3, 2, 1, nyt. 2 minuuttia aikaa nyt miettiä ja pohtia. Mikä on tämmöitä haetaan? Tietokilpailu on siis nyt päättymässä. Hei, tietokilpailu on nyt päättymässä. On pakko saada oikea vastaus. Mä haluan antaa 300 euroa nyt jollekin. 300 euroa, kyllä. Tämä summa lähtee pian jollekin. 300 euroa. Tämä lähtee nyt jollekin. 300 euroa. Tuu kertoo tämä vastaus, nappaa 300 euroa siitä hyvästä. Mikä on tämä, joka löytyy myöskin ihan kotona, ehkä sun keittiön kaapeista? Tämmöinen astiasto voi löytyä. Kyllä, näin on. Erittäin suosittu astiasto. Olisiko mun tämä heti antaa se vinkki, että voi löytää semmoinen... Ehkä olisi pitänyt antaa se vinkki sitten saman tien, että löytyy semmoinen astiasto ehkä sun kotona kaapista. No, tietokilpailu päättyy. Kieltä haetaan. Semmoinen kieli, mitä nyt Suomessa kuulee kyllä aina silloin tällöin. Joo, mutta ei nyt kovin paljon. Ohjataan pyörii. Tässä muuten, miten ollaan mukana osallistumassa. 1 minuutin aika jäljellä. 1 minuutti. Tietokilpailu on päättymässä. Nyt on sulle annettu sitten viimeistä mahdollisuutta tulla mukaan osallistumaan, mikäli sulla on vastaus tiedossa ja haluat voittaa tuon 300 euroa tästä tietokilpailusta. Soita, osallistu, onnen arpa, hyvän tekeväisyys arpajaisiin. Numero on 0600 02000. Eli 0600 02000 vielä ehtii mukaan, kun on noin 45 sekuntia kellossa aikaa jäljellä. Ai. 300 euroa pikapuolin lähtee. Ehkä just sulle siellä, mahdollisesti. Niin, torstai 14. päivä on maaliskuuta tänään. Ja nyt on enää noin 1.5 minuuttia kellossa aikaa jäljellä. 300 euroa, kuka mahtaa tulla nappaamaan tämä summa kertomalla oikea vastaus. Otava kynä käteen, mä oon täällä valmiina kirjaamaan sitten sun vastaus. Parisenkymmentä sekuntia kellossa tikittää enää jäljellä. Kuka mahtaa tulla kertomaan tämä oikea vastaus ennen kuin mennään sitten seuraavaan tietokilpailuun. Tässä meidän ensimmäinen tietokilpailu on loppumaisilla. Mennään pikapuolin siis seuraavaan tietokilpailuun, mutta ennen sitä saada tähän oikea vastaus.
lähestytään tuota nollaa koko ajan lähestyy. Ja nyt sitten 300 €, kuka tulee nappaamaan? Tämmönen lämmin aurinkoinen paistaa täällä mulla, mutta sinä kattelet ulos ikkunasta, niin ei taida kovin paljon aurinko kyllä paistella. Ei taida tänään kyllä paistella kovin paljon kyllä Suomessa aurinko. Nyt tarvitaan. Nyt ollaan siis nollilla. Tietokilpailu päättyy. Mennään pikapuolin siihen seuraavaan tietokilpailuun. Katsotaan, kuka osaa kertoa tämän vastauksen. Hän saa 300 € lahjakortin muodossa. Pääset tekemään, mitä haluat itsellesi. Ostat jotain kaverille, ystävälle, koirille, kissalle. Mitä tahansa haluatkin tehdä. Uusia vaatteita, uusia kohti tai ulkomaan matkaa. Niin lähdetään aurinkoisempaan paikkaan. Kenties nyt on niin tylsän harmaata tämä keli täällä Suomessa nyt ulkona, että olisi kiva lähteä ehkä jonnekin ihan lämpimämpään paikkaan. Mutta 300 € pääset jo jonnekin päin. Kyllä. Jos pitkään lähtee, niin voi laittaa vähän lisää siihen, niin pääsee jonnekin pidemmälle matkalle. Mikä tämä nyt on? Siis tämähän löytyy myöskin, saattaa löytyä tämä merkkinen astiasto jopa sulla kotona kaapissa. Keittiökaapissa, niin. Voi olla. Kenties. Mikä kieli tämä on? Nolla ollaan. Mä odotan, että kuka mahtaa tulla kertoa oikea vastaus. Kuka on napannut siellä puhelinta käteen, soittanut numero 0600-02000 ja on tullut mukaan. Kenties pian, että täällä puhelin pirisee, sinä tuut mukaan kertoa sun vastausta. Mahdollisesti. Se mahdollisuus on olemassa. Hopi hopi, äkkiä nyt mukaan. Tsup tsup, ketsup. Joo, ketsuppia ei haeta, vaan tähän. Kaksi kirjainta, vain kaksi kirjainta puuttuu. Mitkä kaksi nämä ovat? No. €300. Kenelle se lähtee? Kuka tulee kertomaan tämän vastauksen? Nyt tulee arvonostanut henkilö. Halo, halo. Kuka siellä? Minä olen Riitta Kasurinen Kärsämältä. Heippa Riitta ja tervetuloa mukaan. Mikä on sun vastaus? Arabia. No Arabiahan se on ja Riitta, se on 300 €. Paljon onnea. Joo. Arabia, kyllä. Justiinsa näin. Arabin kieli, Arabia. Mutta nyt sitten hei, 300 € lähti. Paljon onnea ja nyt mennään seuraava tehtävä. Jepulis jeppeli. Seuraavaan tehtävään lähdetään tästä hakemaan. Seuraava juttu. Ja nyt kuulkaas on niin. Nyt mennään kuulkaas eläinten maailmaan. Ja tää on mun suosikkimaailma. Eläinten maailma on mun suosikkimaailma. Laita vielä ääkirjaimet tuohon, niin saadaan se eläin eikä elain. No, eläintä haetaan, mutta mikä eläin mahtaa olla kirjekuoressa? Mikä eläin mahtaa olla kirjekuoressa? Oikea vastaus on tässä. Mikä se on? Ja annetaan 300 € saman tien, jos saadaan kuulla oikea vastaus. Kyllä, eli 300 € oikeasta vastauksesta. Muista, että saat käyttää vain näitä kirjaimia, jotka näkyvät siis tässä mun vieressäni. Vain näitä kirjaimia saat käyttää, ei muita. Eikä muita kannatakaan käyttää, koska jos käytät muita kirjaimia kuin nämä, ainakaan sillä et saa oikeaa vastausta. Ja sitten toinen keino, jolla löytää se oikea vastaus, on katsomalla tuon ruudun alareunaan. Siellä pyörii ohjeteksti. Siihen on leivottu joukkoon. Ihan semmoinen mukava matemaattinen tehtävä. Ratkota se ja ei muuta kuin mukaan sitten vaan soittelemaan ja sitten löydät sen oikean vastauksen. Ja oikea vastaus siis voi löytyä ihan ratkomalla se tehtävä tuota ohjetekstistä tai sitten ihan vaan katsomalla ja tietämällä tietenkin eläimistä jonkun verran. Mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Se on eläin, ja se on eläin, jota kaikki tiedämme. Niin, se on eläin, jota kaikki tiedämme, joka on kirjekuoressa. Mutta mikä se mahtaa olla, ja kuka mahtaa tulla kertoa ensimmäinen vastaus? Meneekö se heti oikein? Se kuullaan nyt. Halo, halo, kukapa siellä? Täällä Janne, kuka siellä? Joo. Mikä on sun vastaus? Mikä eläin mahtaa olla kirjekuoressa? En tiedä.
Saanko joku vastaus? Hei. Joo, hei. Ei tullut vastausta. Selvä. Mutta jatketaan eteenpäin. Siellä nyt ei ollut tietoa sitten eläimistä, mutta jatketaan, sano mummo lumessa, ja hei, eteenpäin mennään. Mutta sinäkin, kun tuut mukaan suoraan lähetykseen, muista sitten ottaa kaukosäätin käteen ja ottaa äänet pois televisiosta ja kuuntelemalla vain ihan puhelimesta. Kyllä. Eli kuuntele vain puhelimesta ja äänet pois telkkarista. Eläintä haetaan, oikea vastaus on kirjekuoressa, mutta mikä siellä mahtaapi olla? Nyt tulee arva nostanut heti. Eläimen nimen. Halo, halo, kuka siellä? No Heikki. No hellurei Heikki. Kuules, mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Karhu. Jaa, oisko siinä karhu? Kyllä. Ai, ei ollut karhu, mutta hyvä yritys. Hyvä yritys, kirjataan tänne karhu. Ei ollut karhu siis. Mikä sitten on, jos ei ole karhu kirjekuoressa? Se on joku muu eläin kuin karhu. Ja just tällä systeemillä, että kun tiedät jonkun eläimen, tarkista, onko ne kirjaimet, jos ne löytyy tästä. Hyvä, ei muuta kuin soittua tekemään 0600 02000 numeroon. Ja aina saat yhden arvan, kun soitat, eli se on aina se yksi arpa sieltä tulossa. Ja heti kuulet linjalla, tuliko voitto sillä sun arvalla. Ja mitä useamman arvan ostaa, niin mitä enemmän voittoja sieltä voi tulla ja voit päätyä tänne mukaan. Halo, halo, kuka siellä? Halo, Merja. Heippa Merja, ja mikä on sun vastaus? Villisika. Villisika, no, olisiko? Ei ollut, oli liian villiveikkaus. Villisika, mutta hyvä vastaus. Villisika. Ei ollut kirjekuoressa, mikä sitten mahtaa olla, jos ei ollut villisika? Joo, ei ollut villisika, kirjekuoressa, mikä sitten mahtaa olla. Keneltä kuullaan seuraava vastaus, tuleeko se oikea vastaus? Sehän voi tulla siis minä hetkenä hyvänsä. Joku teistä voi kertoa oikean vastauksen ja sitten nappaa tuon 300 € ja sitten mennään seuraavaan tehtävään. Etsitään eläintä, joka on tuossa kirjekuoressa. Oikea vastaus näkyy tässä olevan. Kyllä, se on tuolla sisällä. Nyt tulee arvo nostanut henkilö. Halo, halo, kuka siellä? Tämä on Seppo. Moi Seppo, mikä on sun vastaus? Susi. Jaa, olisiko siellä susi? Katsotaan. Ei ollut susi, voi harmi. Ei ollut susi nyt sitten. Mikä se voisi olla, jos ei ole karhu, eikä villisika, eikä ole susi? Susi. Susi, sisu. Joo, tulee mieleen sisu, susi. Vaan kääntää pikkasen kirjaimet, susi ja sisu. Mutta joo, ei ollut susi, ei. Eikä ollut karhu, eikä villisika, mikä sitten mahtaa olla. Ja 300 € edelleen täällä vaan odottaa, että joku tulee poimimaan sen kertomalla oikean vastauksen. Mikä tuossa kirjekuoressa mahtaa olla? Siellä on yksi eläin, mutta mikä? Käytä vain näitä kirjaimia, näkyy tässä. Saa tietenkin toistaa kirjaimet. Mutta nyt tulee arvonostanut henkilö. Halo, halo, kuka siellä? Kaija. Heippa Kaija. Mikä on sun vastaus? Tuli vähän muista hommissa tuolla, mutta... Aja, eläintä haetaan, joka on tuolla kirjekuoressa. Mennään telkarin ääreen sitten. Mikähän se mahtaisi olla? Siinä on niin monta, minkä sinusta nyt ottaisi? Niin, karhu, villisika ja susi on kerrottu, ei ollut mikään näistä, mutta mikä sitten voisi olla? Eläintä. Kolme hetkeä, enempää ei voida odottaa. Kettu. Kettu. Katsotaan, on sinut kettu. Ei, no ei ollut, harvi. Ei ollut kettu nyt sitten siinä. Kettu. Mutta tehdään silleen, että nostetaan toi potti vielä. Annetaan 400 €, jos tulee nyt oikea vastaus. Eli 400 €, mikäli tulee oikea vastaus. Ei ole karhu, villisika, susi eikä kettu. Mikä sitten mahtaampi olla? 400 €, mikä eläin on kirjekuoressa? Muista käyttää vain näitä kirjaimia tässä. Ei muita kirjaimia. Saat toistaa kirjaimet. Kylläkin. Tai lue sieltä nyt se arvonostanut henkilölinjalla. Halo, halo, kuka siellä?
täällä Martta. Hei Parallan, mikä on sun vastaus? Sopuli. Sopuli? Jaa, oisko? No, toivottavasti. No ei harmi, ei ollutkaan nyt sopuli. Voi ei. Tuli semmoinen ikävä ääni. Se tulee aina tuo ikävä ääni, jos ei ollut sopuli. Ei ollut sopuli nyt sitten. Joku muu eläin. 400 €. Ei riitä. Annetaan 500 €, jos saadaan nyt oikea vastaus. Sinä saat 500 € lahjakortti. Mm-hmm. 500 € oikeasta vastauksesta. Noniin. Ja mulla on taas kyllä mukana koira täällä studiossa, vaikka ette häntä näe. Osku on tuolla ihan. Kyllä. Nyt tulee arvonostanut henkilö. Halo, halloo, kuka siellä? Jussi. Terve Jussi. Mikä on sun vastaus? Koira. Jaa, olisiko koira? No ei ollut harmin paikka. Koira on studiossa kyllä, mutta ei ollut kirjekuoressa. Kuitenkaan koira. Koira. Siellähän on kyllä kirjekuoressa semmoinen eläin, jota kaikki tiedätte. Kyllä. Tai kaikki tiedämme. Mutta ei ollut kuitenkaan nyt koira, eikä sopuli, kettu, susi, karhu, eikä villisika. Mikään sitten mahtaa olla. 500 € edelleen odottaa täällä. Semmoisen summan jaetaan heti, kun kuulan oikea vastaus. Arvonostunut henkilö on linjalla. Haloo, kuka siellä? Terve, täällä on Mahdi. Moikka, mikä on sun vastaus? Jänis. Jänis olisiko? Harmi, ei ollut jänis. Ei ollut jänis. Uutta yritystä kehiin vaan. Ei ollut nyt jänis. Jänis. Jänis istu maassa. Joo. Lapsi, lasten lauluja tässä mieleen. Jänis ei ollut kirjekuoressa. Mikä sitten on? 500 € odottaa. Täällä puhelin pirisee jatkuvilla syötöillä. Katsotaan, kuka tulee seuraavaksi sitten mukaan. Ja tänne lähetykseen antamaan vastausta. Kun nyt taas tulee. Ei ole totta. Laittako joku luurin korvaan? Joo, joku laittoi luurin korvaan. Elikkäs, mutta tämä joskus tapahtuu. Ja se johtuu ihan siitä, että kun jotkut teistä mä tiedän, haluatte olla mukana ihan vaan pelkästään niin kuin tekemässä hyvää ja ostamassa arpoja, jotta sieltä olisi voittoa. Ja ette välttämättä halua kertoa tähän, mutta saa kertoa, kannattaa kertoa vastaus. Nyt tulee arvanostanut henkilö. Haloo, kuka siellä? No Jussi tässä vielä kenen. Morjesta. Mikä se nyt mahtaa olla? Se olisi kuule gepardi. Gepardi, jaha. Onko? Gepardi. Voi ei, ei ollut. Mä ajattelin, että se olisi voinut. Ei ollut. Ei ollut gepardi. Harmin paikka. Gepardi. Gepardi. Mulle tulee aina mieleen yksi ranskalainen näyttelijä, joka nimi on Gepardieu. Joku tämmöinen. Joo, joku tietää paremmin siellä. Joku Gepardieu, joku semmoinen. Mutta ei haeta semmoista, vaan eläintä. Hyvinhän tehän osaatte tässä niin kuin löytää eläimiä, mutta hei, nyt tehdään kyllä selleen, että jokaisesta uudesta ideasta annetaan parikymppiä, kyllä, eli 20 €, jos on uusi idea. Ja muista sitten, uusi idea tarkoittaa se, että älä toista, mitä on kerrottu, ja muista käyttää vain näitä kirjaimia. Kirjaimia saa toistaa, mutta ei muita kirjaimia sitten saa olla vastauksessa. Kyllä. Ja sitten toinen juttu on se, että ne ohjeet, tekstihän lähti nyt taas rullaan ruudun alareunassa, niin voit yrittää myös sitä katsella sitä ohjetta ja tekstiä siinä, mikä on. Että siihen on mukaan lyöty semmoinen kiva matemaattinen tehtävä, niin jos sen ratkaiset, niin on helpompaa löytää sitten tämä oikea vastaus. Mutta jos se tuntuu aivan mahdottomalta heti, niin älä nyt siihen hirveästi aikaa laita siihen ratkomiseen, koska jos se ei löydy, se ei vaan löydy. Ja sitten ei muuta kuin ihan tiedolla se voi tulla kylläkin. Ja tietoahan täytyy olla tähän tietokilpailuun. Kyllä, meillä on mukana tämä tietokilpailu Onnen arvassa. Tämä on erillään arpajaisista. Ja tämä on siis juuri teille arvan ostaneille henkilöille. Joten teillä on mahdollisuus vielä voittaa ylimääräisen palkinnon, jos tuutte kertoa oikean vastauksen tähän meidän edelliseen tietokilpailuun. 500 €, mutta toki minimi 20, jos nyt tulee vastaus, minkä voin hyväksyä, että se on eläin ja se on näillä kirjaimilla tästä tehty. Ei muita kirjaimia käytetty, oot saanut jotenkin
kirjaimet toistaa, mutta älä käytä muita kirjaimia. Äläkä toista, mitä on kerrottu jo. Täällä on karhu, villisika, susi, kettu, sopuli, koira, jänis ja gepardi. Gepardieu. Ei, se oli Depardieu. Joku tämmöinen. Mulla nyt jäi ihan kiinni se ranskalainen, se joku näyttelijä. Joo, Gérard Depardieu. Niinhän se oli. Kiitos, mulle kerrottiin korvalta. Gérard Depardieu. Hyvä näyttelijä muuten. Joo. Ihan englanninkielisiäkin leffoja on näytellyt. Mutta nyt haetaan siis eläintä, joka on kirjekuoressa. Mikä se mahtaa olla? Täällä voi puhelin piristää siis minä hetkenä hyvänsä. Kuka tahansa teistä no niin, nyt tulee arvonostanut henkilö linjalle. Hallo, hallo, kuka siellä? Kalevi täällä. Terve Kalevi, mikä on sun vastaus? Koala. Koala. Katsotaan, onko siellä koala kirjekuoressa. Ei ollut, harmin paikka, ei ollut koala, mutta Kalevi, hyvä juttu on se, että sä saat 20, koska se tuli nyt siitä koala-vastauksesta, se on uusi idea. Eli koala, joo, sillä lailla koala, mutta ei ollut kirjekuoressa koala. Australialainenhan tuo on tuo koala. Joo, eipä Suomessa ole koalat, ei tuu vastaan, ei. Ainakaan mulla koskaan takapihalla tullut vastaan semmoisia. Jos teillä tulee vastaan takapihalla, niin soittakaa mulle sitten ja kertokaa. Karhu, villisika, susi, kettu, sopuli, koira, jänis, gepardi ja koala. Ja 500 euroa täällä edelleen odottaa. Etsi kirjekuoressa oleva eläin. Mikä se mahtaa olla? Mukana näihin arpajaisiin pääset soittamaan numeroon 0600 02000. Yksi soitto on sama kuin yksi ostettu hyväntekiväisyysarpa. Arvalla voi tulla mikä tahansa voitto, niin hän pyörii kanssa tuossa ohjeiden seassa. Nämä voitot, suurin voitto, mitä voit voittaa, on siis 20 000 euroa. Se on kiva juttu se, jos semmoinen tuli. Se olisikin aika kiva juttu. Kyllä vaan, 20 000 euroa on iso summa. Sekin voi tulla sun arvalla siis voittona. 500 euroa, jos tiedät, mikä on tuossa kirjekuoressa. Oikea vastaus tässä on, mutta mikä? Se on eläin, jota kaikki tiedämme, mutta mikä? Mikä eläin mahtaa olla kirjekuoressa? Se on nyt hyvä tietää, koska sillä voit voittaa itsellesi 500 euroa. Niin. 500 euroa on tarjolla oikeasta vastauksesta. Ei ole siis karhu, ei ole villisika, susi, kettu, sopuli, ei ole koira, jänis, gepardi eikä ole koala. Mikä sitten? Eläin, jota kaikki tiedämme, on kirjekuoressa, mutta mikä? Sehän tässä onkin se juttu. Kyllä. Sen nyt tässä tietää sitten tuo vastaus, että mikä siellä mahtaa olla kirjekuoressa. Sitten ei muuta kuin soittaa tekemään numeroon ja tiedät ja näet tässä isosti 0600-02000. Ja täyttä ikähän pitää olla, eli 18-vuotias kun olet, niin voit olla mukana osallistumassa onnenarpa hyväntekeväisyysarpajaisiin. Tämmöisen aika harmaana päivänä, täällä on tänään harmaa päivä ulkona, ei ole kovin aurinkoista missään. Lunta voi tulla, räntää voi tulla, vettä voi tulla, vähän riippuen missä päin Suomea sitten olet. Et aika semmoinen tylsän harmaa talvipäivä. Kohti kevättähän mennään kyllä, että kiva kun on tämmöistä. Okei, periaatteessa jos nyt vettä tulee, niin sehän ainakin edistää sen, että nopeammin tuo lumi lähtee sulamaan. Ainakin Etelä-Suomessa, mutta sitten jos tulee lunta lisää, no sehän nyt ei ainakaan, se menee vähän päinvastoin. Mutta okei, Pohjois-Suomessa monet haluakin vielä päästä hiihtämään ja harrastaa just tämmöisiä laskettelua ja muuta. Ja siihen tarvitaan sitä lunta kyllä vielä jonkun aikaa, jos halutaan vielä tässä päästä niiden harrastusten pariin. Etelä-Suomessa ollaan jo totuttu siihen, että ei tähän aikaan vuodesta enää oikein ole sitä lunta niin kauheasti. Nyt on vielä olemassa ja
pääsee täälläkin harrastelemaan yhtä sun toista. Nyt tulee arvonostanut henkilö. Halo, halo, kuka siellä? Halo, Linda täällä. Hellurei. Mikäs mahtaa olla kirjakuoressa? Voisiko se olla sika? No, katsotaan. Sika. Ei ollut, mutta se on 20. Eli sika on 20, mutta ei ollut valitettavasti sika. Ei ollut, nyt possua ei. Ei ollut sika nyt kirjekuoressa. Mutta joo, 20 lähti siitä vastauksesta, mikä sitten mahtaa olla. Jos ei ollut edes sika. Jaa, 20 euroa. Totta kai on aina se minimi, joka lähtee uudesta ideasta. Mutta voi olla, että sulla lähtisi jopa 500 euroa tulemaan, kun kerrot sen oikean vastauksen. Silloin mä nappaan ton irti tästä tämä vastaus, joka tässä on. Tämä on ihan kirjekuori, joka tässä on teipattu kiinni ja siellä sisällä on sitten vastaus. Ja se on se vastaus sitten, mikä avaan ja näytän teille, kun sen kuulen vaan tälle jonkun kertovan. Toivottavasti saadaan kuulla pikapuolin se oikea vastaus, niin katsotaan miten käy. Vaikka tänään nyt on torstai, niin eihän sun ole pakko mitään hernesoppaa siellä lämmitellä. Ei, jos tuntuu sitä, että hernesoppa ei maistu, niin sitten vaikka ottaa seitiä vaikka pakkasesta paistaa seitiä. Tai keittää nuudeleita. Sekin on ihan helppo juttu. Joo, muistan lapsuudesta, mä olin kova keittäjänä makaronia. Joo, makaronia ja ketsuppia vaan joukkoon, niin sehän riitti. Se oli oikein hyvä ateria. Joo, ei nyt kovin ehkä semmoinen hyvä siinä mielessä, että jos miettii, että eihän makaronista saa mitään niin kuin semmoista niin kuin hyvää. Sehän on pelkkää vain kuin vehnää ja suolaa ja vettä ja niin poispäin. Joo, että vähän niin kuin semmoista, ehkä olisi parempaa ollut syödä jotain vihanneksia ja vaikka, no joo, tämmöistä. Mutta joo, ihan hyvin mä oon pärjännyt sitä huolimatta, että vaikka ei nyt ole ollut sitten kovin paljon sellaista tullut syötyykään nuorena. Joo, mun suosikkiruoka oli kyllä lapsuudessakin ihan makaroni. Joo, makaronilaatikko on ollut aina, edelleenkin tänä päivänäkin saattaa olla, että on se, jos joku kysyy, että mikä on mun suosikkiruoka, niin kyllä se on se makaronilaatikko edelleen. Joo, kyllä. Se maistuu kyllä aina vaan. Kyllä, jopa tämmöisenä torstaipäivänä. Miksipä ei. Hei, 500 euroa täällä odottaa. Tietokilpailu on menossa. 500 euroa tarjotaan oikeasta vastauksesta, jos se kuullaan, se mikä on tuolla kirjekuoressa. Mutta 20 lähtee siis uudesta ideasta. Se on se minimi. Nyt saadaan arva nostanut henkilö linjalle. Halo, kuka siellä? Halo, halo, kuka siellä? Eero. Terve, Eero. Mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Ahma. Oiskohan se ahma? Katsotaan. Ahma. Ei ollut valitettavasti ahma nyt kirjekuoressa. Tuonne sijan jälkeen laitetaan ahma. Mutta sait 20 euroa, eli tyhjin käsin et lähtenyt ahma vastauksen kanssa, vaan jokainen siis voittaa. Jokainen voittaa jonkun palkinnon, joko 20 tai 500 euroa. Ja hei, tehdään tästä vähän mielenkiintoisemman. Mä toivon, että joku tulee nyt nappaa 500 euroa, eikä vaan 20, niin minä annan teille sen ensimmäisen kirjaimen. Minä annan ensimmäisen kirjaimen, eli linja, viiva ja sitten K-kirjain. Kattokaas, K-kirjaimella alkaa. Noniin, K:lla alkaa mikä eläin. Täällä meillä on karhu jo tullut, kettu on tullut. Koira ja koala. Ei ollut mikään niistä. Mikä voi sitten olla? Se alkaa kirjaimella K. Eläin, jota kaikki tiedämme. Mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Täällä voi puhelin piristä minä hetkenä hyväänsä, kuka tahansa teistä, joka ostaa arvan tästä numerosta, voi olla seuraana myöskin tulossa tänne suoraan lähetykseen mukaan, koska sattumavaraisesti aina joku teistä yhdistyy tänne kertomaan vastausta. Ja ollaan meillä käynyt jo yksi sun toinen kertomassa ja kokeillut onnensa tälle päivälle. Torstai on toivoa täynnä. Eilä oli kuulemma joku onnekkain päivä
ainakin tilastollisesti, mutta en tiedä, oliko se nyt sulla niin onnekas. Ei, mulla nyt ollut sen kummempaa onnea eilen, että meillä kävi vaan se toimittaja, kävi terveisiä vaan sinne, jos katsoo nyt ohjelmaa, kävi tosiaankin Helsingin Uutiset, semmoinen lehti tuli tekemään sitä juttua, kyllä. Ja en tiedä, tulee joku, se tulee kahtena eri juttuna, verkkojuttuna tulee ja sitten se tulee niin kuin printtiversiona. Tämä on jännä juttu, kun nykyään lehdet tekee jotain juttua, se tulee joku, ihan ensimmäisenä tulee tuonne verkkoon, eli nettiin, ja sitten sen jälkeen se tulee sitten niin kuin ihan lehtilehtenä. Joo. Ja sitten tuli, eilen kävi sitten meillä toimittaja tänään tai huomenna, en tiedä milloin tulee sitten, mutta joo, kannattaa sitten pitää silmät auki, eli Helsingin Uutiset on sitten tuon lehden nimi. Niin kyllä. Joo, ei Helsingin Sanomat, vaan Helsingin Uutiset. Semmoinen. Joo. Joo, näitä lehtiä on monenlaisia. Kyllä, että sillä lailla. Mutta joo, 500 euroa he odottaa täällä. 500 euroa. Kuka kertoo, mikä eläin on kirjekuoressa, joka alkaa K-kirjaimella. Me tiedetään jo, että se ei ole karhu. Se ei ole myöskään kettu. Ei ole koira. Se eikä ole koala. Mutta mikä? Mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Ja sulla on toinenkin keino löytää se oikea vastaus, eli selvitä sitten tuo ruudun alareunassa. Siellä on semmoinen jännä vinkki, miten voit löytää oikean vastauksen. On leivottu siihen joukkoon, siihen tekstin joukkoon. Jos ratkoat sen, voit löytää sitten oikean vastauksen. Mutta myöskin se, että ihan vaan käyttämällä näitä kirjaa, mikä näkyy tässä, voit löytää myöskin oikean vastauksen. Koska vastauksessa on kirjaimia, jotka ovat täältä poimittuja. Eli älä käytä mitään muita kirjaimia kuin nämä. Ja voit toistaa kirjaimet, jos tuntuu, että on tarve. Muistakaa, että jokainen arpa on myöskin erittäin tärkeä, kun ostat arvan, tuet myös Reumaliittoa täällä samalla. Ja teet hyvän työn tälle päivälle. Niin, jokainen voidaan tehdä se hyvä työ soittamalla kerran tai useamman kerran, kun soittaa ja ostaa arpoja. Ja nyt me saadaan arva nostanut henkilö linjalle. Halo, halo, kuka siellä? Maila. Hei Lorei, mikäs mahtaa olla kirjekuoressa? No en minä oikein. Mikä se voisi olla? Mitä siellä on? Alkaa K-kirjaimella. K-kirjaimella. Ei kun K niin kuin koira. Mutta ei ole koira, karhu, eikä kettu, eikä koala. Mikä sit mahtaa olla? Kissa. Oi, oisko se kissa? Katsotaan. Kissa, onko se? Onko kissa kirjekuoressa? Onko? Saanko avata? Onko? Ei ollut kissa. Mutta 20 lähti vastauksesta kissa. Eli kissa. Joo, mullakin on oma kissa kotona. Ja onhan mulla periaatteessa kissahotellikin, että terveisiä vaan sinne kotiin. Kyllä. Kissa ei nyt ollut sitten kuiteskaan kirjekuoressa. Joku mietti, että mä olisin jemmannut kissan tuonne. Ei ollut. Tänään mä kyllä ajattelin, että mä olisin kissan tuonut mukaan, mutta katsotaan, jos se riippuu nyt siitä huomisesta, että joo. Taas oli tänä aamuna, se on ollut mahdollisuus siihen, mutta kun hän on kyllä niin nopea, että hän tietää milloin mä lähden töihin, että sitten hän on niin fiksu, että hän lähtee sitten sohvan alle tai sängyn alle tai jonnekin lähtee vähän niin kuin piiloksi, että en minä lähde nyt yhtä mihinkään mukaan. Ei, minä olen kotona vaan nukkumassa. Mutta joku päivä kyllä sitten tulee mukaan, kun tulee semmoinen hyvä hetki, että mä tiedän, että nyt hän on ihan niin kuin ok sen kanssa, niin sitten tuon mukaan. Joo, mutta huomenna tulee kyllä kans joku koira. Mä uskon, että joku ehkä mun omista koirista tulee huomenna mukaan. Kyllä, mulla tulee huomenna taas uusia koiria, hoitokoiria. Ja senkin takia mulla sitten Merja on sitten huomenna sitten koirien kanssa kotona, niin minä sitten otan varmaan ehkä jonkun oman koiran mukaan tänne. En tiedä, katsotaan sitten huomenna se, mikä on homman nimi. Tai kissa, katsotaan. Jompikumpi omista tulee mukaan huomenna kuitenkin joku. 500 euroa on tarjolla oikeasta vastauksesta. Mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Se alkaa K-kirjaimella. Se ei ole karhu, ei ole kettu, ei ole koira, koala eikä ole kissa. Mikä se sitten mahtaa olla? Koala alkaa. Ja eläin. Mm.
Ja hei, muistakaa, tämä viiva tässä, tämä punainen viiva, tämä ei merkkaa, että se olisi niinku lyhyt tai pitkä tai mitään. Se on vaan toi viiva, että se on niinku tyhjää tilaa sen K-kirjaimen jälkeen. Mm. Sillä viisi, että tiedät, että ei tarkoita sitä, onko lyhyt vai pitkä sana. Se voi olla mikä tahansa. Mutta tämä on semmoinen eläin, jota kaikki tiedetään. Kaikki tiedämme tämän eläimen, mikä on kirjekuoressa. Ja käytä siis vain näitä kirjaimia. Tässähän löytyy monenlaista kirjainta, mutta kaikkia täällä ei ole käytössäsi. Ei. Siellä puuttuu monenlaista kirjainta, niitä ei saa käyttää. Jos käytät niitä kirjaimia, jotka täältä ei näy, sit ainakaan et saa oikeaa vastausta esille. Ja totta kai minimi 20 lähtee uudesta ideasta. Ja sitten toi 500 euroa, mikäli kerrot nyt sen oikean vastauksen. Eli mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Eläin se on, alkaa K-kirjaimella. Joo, se ei ole karhu, se ei ole kettu, koira, koala eikä kissa. Mikä se mahtaa sitten olla? Hmm. Hmm. No, mikäs mahtaa olla nyt sitten tämä eläin? Alkaa K-kirjaimella. Mm. Katsotaan mikä on sitten. €500 on tarjolla oikeasta vastauksesta. Kuka tulee kertomaan tämän oikean vastauksen? €500. Katsotaanpas miten käy, mutta täyttä ikää pitää olla, eli 18-vuotias, jos sinä olet, niin tervetuloa mukaan osallistumaan täällä. Minä odotan, että puhelin pirisee pian täällä studiossa. Se voi olla aika juuri sinä siellä, joka päädyt tänne kertoo sun vastausta. Mm. Jos näin käy, voit voittaa €500 tai sitten se €20. Ihan jompikumpi, joo. Torstai tänään 14. päivä ja harmaa päivä. Kyllä, ja hernäkeittokin voi olla tänään tarjolla, jos olet jossain, missä tuodaan ruoka sulle. Sillä voi olla just näin. Hmm. Mutta mä ajattelin, että minä en ainakaan tule hernäkeittoa syödä tänään. Ei, mulla on kotona itse asiassa uunimakkara ja pottumuussi. Uunimakkara ja pottumuussi löytyy kotoa. Sen mä syön tänään nyt sen viimeisen. Eilenkin söin sitä. Joo, nyt on vähän niin kuin alkaa siellä. Se on aina kun tekee jotain, kun yksin asuu, niin aina sillä, että kun tekee jotain, kun mä tein ystävä kävi mulla kylässä, niin tehtiin silloin ruokaa, mutta jäi niin paljon, että 2 päivää mä joudun syömään sitä samaa ruokaa sitten. Niin. On se vähän tympeetä, mutta tää on tämmöistä välillä. Hei! Mikä eläin on kirjekuoressa? Kirjekuori on tässä. Se alkaa K-kirjaimella. Se ei ole karhu, kettu, koira, koala eikä kissa. Mikä se mahtaa sitten olla? Mikä on kirjekuoressa? Hmm. Ja sä voit ratkota tehtävää myöskin ihan katsomalla tuonne ruudun alareunaan. Siellä pyörii ohjeteksti. Ja ohjetekstiin on leivottu sisään matemaattinen tehtävä. Jos sen suoritat sen tehtävän loppuun, eli saat ratkaistua sen, niin silloin saat sen oikean vastauksen löydettyä. Mm. Mutta muuten, jos ei se onnistu, niin sitten ei kannata muuta kuin alkaa miettiä vaan, että mitäs eläimiä on tiedossa. Mikä siellä pääkopassa liikkuu? Mikä eläin voisi olla? Alkaa K-kirjaimella. Sulje vaikka silmäsi ja mieti, että K-kirjaimella alkava eläin. Näetkö semmoisia eläimiä hyppivän vaikka siellä tai pomppivan tai lentävän tai mitä voisiko olla? Olisiko joku semmoinen, joka siellä nyt olisi sulla, kun suljet silmät ja mietit, että K-kirjaimella alkava eläin? No sitten tarkista, että onko se kirjaimet tässä. Eli kaikki kirjaimet täytyy löytyä tästä. Näitä kirjaimia saa toistaa tarvittaessa. Se on €500 täällä odottaa. €500 tästä oikeasta vastauksesta. Ja muista, että 20 meillä on minimi tässä uudesta ideasta, eli mitään menetettävää ei siis ole. Tänään mä heräsin niin aikaisin, mä en tiedä mikä siinä sitten oli. Joo, mä heräsin, koska puhelin soi, ja yläkerran kylppärissä on ollut semmoinen suihkukaappi, ja se lähti sieltä pois, koska se ei toiminut, ja nyt sinne tuli joku mies laittaa sinne suihkun. Se kävi jo tuossa monta päivää sitten, mutta sitten se ei oikein niin kuin onnistunut.
siinä joku osa oli väärä ja en tiedä mitä kaikkea, mutta sitten onneksi sitten nyt saatiin se hoidettua. Nyt tänä aamuna tuli korjaa ja laittaa sen kuntoon, että nyt mulla toimii suihku sitten niin kuin siinä yläkerrassa, ylimmässä kerroksessa, niin siellä yläkerroksessa. Jes, kiva. Nyt alkaa olla niin kuin pikkuhiljaa kunnossa asiat. 2 viikkoa mä oon kyllä nyt jo asunut, että periaatteessa olisi se ollut kiva, kun heti muuttaa sisään, että kaikki silloin toimii moitteettomasti, mutta kaikki ei voi aina mennä niin kuin Strömsössä. Hei, 500 euroa odottaa täällä. Kirjekuoressa on eläin, mutta mikä eläin on kirjekuoressa? Me tiedetään, että se alkaa kirjaimella K. Paljon muuta ei tiedetäkään, paitsi että se ei ole karhu eikä kettu. Jaha, nyt tulee arvonnostanut henkilö. Hallo. Kuka siellä? Hallo. Alilla Rauni. Heippa Rauni, mitä kuuluu? Mä yritän, että olisiko tuo oikea tuo sana. Joo, mikä eläin se mahtaa olla? Kani. Olisiko siellä kani? Katsotaan. Kani, olisiko kani, katsotaan. Onko se kani kirjekuoressa? Ei ollut, harmin paikka ei ollut, mutta 20 lähti vastauksesta kani. Ei ollut kuitenkaan kani. Mutta nyt Rauni, mitä kertoo sulle, että tämä oli aika hyvä kani, koska se päättyy i-kirjaimeen. Se, mikä haetaan, päättyy myös i-kirjaimeen. Kyllä. Eli päättyy i-kirjaimeen. Mikä sitten mahtaa olla? Se ei ollut kani. Mikä sitten? Se päättyy i-kirjaimeen, alkaa k-kirjaimella ja eläin. Ei ollut kani. Mikä sitten? Eläin, jota kaikki tiedämme, on kirjekuoressa. Mikä siellä mahtaa nyt sitten olla? Nyt saatte kyllä miettiä pääni oikein puhki, että mikä siellä mahtaa olla kirjekuoressa. Joo. Joo, tänään mä huomaan kyllä itsekään sen, että mä oon herännyt niin aikaisin tänään. Tosiaankin tuli puhelu joskus jo, no en muista nyt kelloaikaa, mutta mietivät, miten ne näin aikaisin soittavat. Että ihmisethän on niin kuin nukkumassa vielä tuohon aikaan. Mutta joo, ne aloittaa vissiin niin kauhean aikaisin tämmöiset miehet sitten työt, että ne olettaa, että muutkin on hereillä silloin ja voi soittaa, mutta kyllä mä ajattelin, että no, voisin mä voinut laittaa puhelin äänettömällekin, mutta minä nyt päätin, että se nyt oli jäänyt päälle, niin ei voi mitään, semmoista sattuu ja tapahtuu. Niin. Te tiedätte varmaan itsekin, jos teillä joskus ollut puhelin jäänyt, niin kuin ei laittamatta äänettömälle, sitten tulee joku soittaa jotain ihmeasiaa tai joku lehtimyyjä. Sehän vasta ottaa päähän, jos joku lehtimyyjä soittaa ja herättää joku turhan asian kanssa, kun sä et ole yhtään kiinnostunut, niin sit sä ajattelet, voi ei, kiitti, hei. Sit sä voi ei, nyt tuli herätys tuosta, mutta no, sellaistakin voi sattua tapahtua, mutta pitää sitten laittaa vaan se puhelin vissiin äänettömälle, jos haluaa olla rauhassa puhelimen kanssa. Mutta nyt puhelin kannattaa ottaa käteen. Eli soittamalla tähän numeroon 0600 02000. Näin sä oot mukana tukemassa Reumaliittoa. Oot mukana näissä arpajaisissa. Sä voit voittaa voittoja, kun osallistut. Onnen arpa, hyväntekeväisyys arpajaisiin. Tuet hienoa asiaa. Ja vielä se, että sä voit päätyä ihan lähetykseen mukaan. Tänne kertoo sun vastausta. Eli jos sulla on tiedossa eläin, joka alkaa K-kirjaimella ja päättyy I-kirjaimeen joku muu kuin kani, niin tuuppa kertoo se. Mikä se voisi olla, jos ei ole kani? Kirjekuoressa. Joku muu kuin kani. Alkaa koolla, päättyy i-kirjaimeen. Mä taas vaan odotan, että milloin täällä puhelin pirisee studiossa. Kuka tahansa teistä, jotka ostaa nyt arpoja, tuolla voi olla seuraava henkilö, joka tulee tänne lähetykseen mukaan kertomaan se oikea vastaus. Katsotaan, miten käypi. Eli 0600 02000 rumeko soittaa. Hei, muista se, että täytyy olla 18-vuotias, kun osallistut, eli täysi-ikäinen. Jep. Oikea vastaus on kirjekuoressa. Tässä vinossa kirjekuoressa on oikea vastaus. Mikä siellä mahtaa olla? Se alkaa K-kirjaimella ja päättyy I-kirjaimeen. Mikä se on, jos se ei ole kani?
mikä se mahtaa olla, jos se ei ole kani? 500 euroa oikeasta vastauksesta. Te, jotka ette olleet mukana heti aloituksessa, kun aloitettiin tänä ohjelman, mietitään, onko sulla Janella koiria tai kissoja mukana tänään ollenkaan. On täällä yksi koira mukana, mutta hän nukkuu niin hienosti tuossa. Hän on tässä Osku, tämmöinen hoitokoira mulla mukana tänään. Hän oli eilenkin mukana, murun kanssa oli eilen, mutta tänään hän on ihan itsekseen täällä. Nyt on nukahtanut, nukkuu syvää unta, koska hän sai luuta tuossa syödä ja sitten vettä otti päälle. Nyt on aivan siis ihan väsyksissä. Hän tykkää kovasti syödä luita. Monethan koirat tykkääkin syödä luita, mutta pitää olla sellaisia hyviä luita sitten, jotka ei ole vaarallisia. Mitään kananluitahan ei saa antaa koiralle. Muistakaa, että kananluut ei saa antaa koiralle. Niin, siinä voi käydä sitten huonosti. Mutta joo, katsotaan mitä käy. 500 euroa odottaa täällä. Mikä on oikea vastaus? Kirjekuoressa alkaa koolla, päättyy i-kirjaimeen. Se ei ole kani, vaan se on sitten... Mikä? Mikä eläin, jos ei ole kani? Mikä se on kirjekuoressa? Nyt sinun pitäisi tietää tämä vastaus. Ei ole kani, vaan se on... Ei ole rotta, ei. Ei ole rotta nyt, mikä kirjekuoressa ei ole. Se alkaa K-kirjaimella, päättyy I-kirjaimella. Sen me tiedän, että se ei ole kani. Mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Täällä 500 euroa odottaa, jos kerrot oikean vastauksen. Mikä se mahtaa olla? Mitäs eläimiä nyt on? Mieti eläinten maailmaa. Mitä on, joka alkaa koolla, päättyy i-kirjaimeen? Onko suomalainen, onko ulkomaalainen, onko mikä eläin? Asuuko, oleskeleeko, juoksenteleeko, lentääkö, uiskenteleeko? Mikä nyt voisi ollakaan? Mikä kala mahtaa olla tai mikä mahtaa olla sitten tuossa eläin kirjekuoressa? Eli eläin on kirjekuoressa, mutta mikä? Alkaa K-kirjaimella, päättyy I-kirjaimeen. Niin se voi olla mikä tahansa, matelia tai lentävä tai mitä niitä on olemassa. Mieti kauhean tarkkaan nyt siinä, että mitä on. Nyt tulee arvonostanut henkilö. Halo, halo, kuka siellä? Kerttu täällä. Hello Rei, mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Kirahvi. Oisko se kirahvi? Katsotaan, me tarkistetaan, onko kirahvi. Jaha. Ainakin 20 tuut saamaan, katsotaan meneekö 500 euroa. Katsotaan, ei ollut. Se ei ollut kirjekuoressa, mutta 20 euroa sait nyt sitten tuota kirahvi vastauksesta. Se ei valitettavasti ollut kirjekuoressa. Jatketaan. Kirahvi. Joo, kirahvia, niitä on tuolla Afrikan maissa sitten kirahveja. Upeita eläimiä. Olen nähnyt kyllä ihan livenäkin kirahvia, mutta ehkä se ei olekaan livenä. Ehkä mä näin sen jossain eläintarhassa, mutta hei, 500 euroa täällä odottaa edelleen. Mikäs voi olla, jos ei ollut kirahvi eikä ole kani? Eli alkaa K-kirjaimella, päättyy I-kirjaimeen. Mikä mahtaa olla? Mikä voisi olla tämä eläin? Eläin, jota kaikki tietää. Se on kirjekuoressa se oikea vastaus, mutta mikä? 500 euroa on tarjolla oikeasta vastauksesta. Torstai toivoa täynnä on tänään. Kyllä, pian ollaan puolessa välissä muuten maaliskuuta. Se on huomenna on sitten 15. päivä. Tänään on 14. vielä. Puoles välissä ollaan maaliskuuta, aatelkaa. Kyllä se kevät on tulossa. On ihan selkeästi. Mutta hei,
nyt pitäisi saada oikea vastaus. 500 euroa odottaa. Kenellä on tietoa? Ei ole kani, ei ole kirahvi. Mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Mikä eläin se mahtaa olla? Mikä se mahtaa nyt sitten olla? Meillä on eläin kirjekuoressa, mutta mikä eläin siellä mahtaa olla? Se on 500 euron arvoinen vastaus. Jotain ääntä kuuluu. Meillä Oskukin koira täällä studiossa. Hän kuuli jonkun äänen tuolta studion ulkopuolelta. Sillä jotain, joku piti vähän meteliä siinä. Hysh! Sinne ulkopuolelle. Hysh! Minä sanoin, että hysh! Meillä on lähetys menossa. Koiraakin häiritään kesken unta. 500 euroa. Mikä eläin olisi kyseessä? Alkaa koolla. Päättyy i-kirjaimeen. Kani, kirahvi, ei ole kirjekuoressa, vaan joku muu. Mikä se voisi olla? Käytä vain näitä kirjaimia. Ei muita saa käyttää. Sä saat nämä kirjaimet kyllä toistaakin, jos tarve on, mutta älä käytä muita kirjaimia. Sulla myöskin tuolla ruudun alareunassa pyörii koko ajan ohjeteksti. Siihen on leivottu mukaan tämmönen vinkki. Vähän matemaattinen vinkki tai tehtävä. Ja sen, kun ratkaiset, voi löytää oikean vastauksen. Mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Ja hei, mukaan näihin arpajaisiin. Pääset soittamalla ruudussa näkyvään numeroon 0600 02000. Mulla täällä kännykkä on kädessä. Tai nyt se oli taskus, nyt se on kädessä. Elikäs, jos otat tästä puhelin käteen ja sit soitat 0600 02000. Hei, arvaas mitä. Nyt tehdään kyllä sille, että mä nostan nyt pottia 600 euroon, eli 600 euroa, jos nyt tuut kertoo tämän oikean vastauksen. Et voita enää 500, vaan nyt on 600 euroa tarjolla. Eli 600 euroa oikeasta vastauksesta. Mikä eläin on kirjekuoressa? Mikä eläin on kirjekuoressa? Alkaa K-kirjaimella, päättyy I-kirjaimeen. Se ei ole kani eikä ole kirahvi. Mikä se sitten on? Nyt tulee arvonostanut henkilölinjalle. Halo, halo. Kuka siellä? Mauri. Heippa Mauri. Mikä on sun vastaus? No arvataan, että kameli. Kameli. Onko se kameli? Hyvä vastaus. On kameli ainakin 20 lähtee, mutta lähteekö 500 euroa, eikö 600, siis katsotaan. Kameli, onko se kirjekuoressa? Ei ollut kirjekuoressa. Ei ollut kamelikaan, mutta 20 lähti kameli vastauksesta. Oi jestas, minä olin jo, että olisiko se ollut kameli, mutta ei ollut kameli. Hyvä vastaus kyllä tuo kameli, mutta ei ollut kirjekuoressa. Ai että. Hei, tuotanto, voitteko te auttaa? Voitteko te auttaa? Mikä eläin tämä on? Jos ei se ole kani, kirahvi eikä kameli. Jotain pitäisikö nyt tulla? Jotain apuja täytyykö nyt tulla? Nyt tuotanto, auttakaa nyt. Mikä on kirjekuoressa? Antakaa jotain apua. Nyt he tarvitsevat siellä kotosoffalla ja missä lie nyt ovat siinä mukana nyt ihmettelevässä, miettimässä, että mikä on kirjekuoressa. Ja kun minä haluaisin niin kovasti, että joku nyt voittaa ton 600 euroa, eikä vaan noita 20 tuossa, niin joku apu. Mutta mikä? Jotain apua pitää kyllä nyt saada, ehdottomasti.
Jotain apuja pitää kyllä nyt antaa. Kyllä, katsojat siellä ihmettelee ja ei uskalla soittaa, kun eivät tiedä, mikä tuossa mahtaa olla. Mennyt väärin kaikki vaan koko ajan. Ei ole kani, ei ole kirahvi, ei ole kameli. Mikä sitten? Jotain apuja pitää kyllä nyt tulla. Katsotaan, tuleeko joku apu. Katsotaan. Mä odotan, että tähän jotain apuja tulisi. Tuleeko, eikö? Katsotaan. Mä toivon, että tulee joku apu tänne. Ai jaa, ei annettukaan. Minä voin kirjoittaa. Selvä. Mitä mä saan kirjoittaa? Okei. Elikäs. Päättyy TI. Joo. Vielä toinen T. Päättyy TTI. Mielenkiintoista. Mikäs tuo voi olla? Elikäs mikä tää voisi olla? Mä en usko, meillä Suomessa ei ole tällaista eläintä. Ei ole, meillä Suomessa ei ole kyllä tällaista eläintä kylläkään missään luonnossa. Ei taida olla, ei. Jenkeissä päin saattaa olla. Mut hei, kuinkas monta kirjainta tässä on yhteensä? Mulla kerrotaan. 4 kirjainta puuttuu. 4 kirjainta puuttuu. Eli 1, 2, 3, 4 kirjainta puuttuu. 4 kirjainta puuttuu. Okei, tuossa näkyy paremmin. Eli koola alkaa ja TTI. Eli puuttuu 4 kirjainta. Justi. Joskus tulee tämmöisiäkin sanoja mun suusta. Mutta mikä on tämä eläin? Koola alkaa, päättyy TTI. Hei, on vain yksi eläin olemassa, jota kirjoitetaan tällä tavalla. Eli jos sinulla ei ole tiedossa tämä eläin nyt, niin sit et voi olla mukana osallistumassa. Mutta tuo lähtee pois. Uusi idea 20 ei tarvita, koska meillä on 600 euroa täällä tarjolla ja sen minä haluan nyt jakaa. 600 euroa oikeasta vastauksesta. Mikä on tämä? Nyt on apuja annettu. Mikä eläin on kyseessä? Alkaa koolla, päättyy TTI. Pohjois-Amerikassa, sielläkö? Okei, joo, siellä päin. Pohjois-Amerikassa. Vähän niin kuin sudenoloinen. Aha, suden, koiran, koiran, suden. Mikä, kumpi? Koira vai susi? Se on kuulemma koiraeläin. Koiraeläin. Eli koirahan tuli tuossa vastauksena, mutta se ei ollut se. Se ei ole koira, vaan se on koiraeläin. Eli koola alkaa, päättyy TTI. Selvä. Miettikääs tarkkaan. Minä otan vähän vettä tässä samalla. Ippisä kulaus myös sinne. Taas oli varmaan jollakin siellä just kahvikuppi. Ehkä. Joskus käy niin kuin sanoi jotain. 600 euroa olisi nyt tarjolla tässä, mutta mikä mahtaa olla kirjekuoressa? Ja tehdäänpä silleen, että mä nostan vielä pottia. Nostan 700 euroon, jos tulee oikea vastaus. Eli 700 euroa. Huhhuh. Nyt sitten eläintä. Mä mietin, että katti. Se olisi ollut katti, mutta ei, pitää olla 4 kirjainta puuttuu, eikä vaan yksi. Katti olisi muuten olla hyvä. Eli kissa, katti. Ei ollut katti nyt, ei. Voi. Ei ole katti. Mikä sitten? Ei ollut kani, ei ollut kirahvi, ei ollut kameli. Jahas, mikä voisi olla? Jos sä oot täysi-ikäinen, sä luulet, sulla on oikea vastaus.
sitten voi ottaa puhelin käteen ja soittaa numeroon 0600 02000. Eli kannattaa yhden arvan tai vaikka useammankin arvan ostaa soittamalla tähän numeroon yhden tai useamman kerran, niin saat sitten niin monta arvaa kuin haluat. Ja heti kun olet linjalla, kuulet, tuliko voitto arvallasi. Eli sen saat heti kuulla, tuliko joku voitto. Ja sitten vielä mukava juttu se, että ajattele, sä voit olla se henkilö, joka pian ihan tänne suoraan lähetykseen pääsee antaa vastausta. Eli tämä vastaus, mitä haetaan tässä, se on kirjekuoressa tämä eläin. Ja 700 € lähtee sitten sulle tulemaan ja teet mitä haluat sillä rahasummalla. Kohti jotain matkaa vaikka. Tai sitten, no voihan sitä käydä kaupastakin ostaa vaikka kahvia koko rahan edestä. 700 € aika paljon kahvipaketteja. Tai teepaketteja, tai kaakaoa, voit ostaa mitä haluat, sokeripaketteja, suolaa, jo ihan mitä vaan haluaa, itse päätät. Tai sitten sä meet jonnekin matkalle, tai meet Ikeassa käymään, ostaa joku uusi vaikka nojatuoli. Eli ihan mitä haluat, tai verhoja, tai jotain valaisimia, tai jotain muuta. Itse päätät, mitä teet tuolla rahasummalla, 700 €. Tehdään vielä kivempi juttu tässä. Tämä ei ole mikään nyt semmoinen niin kuin keksitty juttu, vaan minä annan sulle oikeasti 800 €. 800 € oikeasta vastauksesta. Jos sä tiedät tämän, sä tiedät sen. Jos sä et tiedä, niin voi voi, ei voi mitään. Kirjekuoressa on siis tämä eläin, mikä tässä nyt on. Periaatteessa 4 kirjainta puuttuu. Eli 4 kirjainta puuttuu. Nyt pitää etsiä nämä 4 kirjainta tästä. Puuttuvat 4 kirjainta löytyy siis tuosta, mutta mitkä ne ovat. Ja muista, että saat käyttää 1, 2 tai 3, miten monta tahansa kirjainta, vaikka toistamiseenkin, jos on tarve. Eli saa toistaa kirjaimet. Niin, nyt kyllä jänskätään. Ohjeethan näkyy tässä, miten voit olla mukana osallistumassa. Ja nyt saapuu tänne ihan pian tässä lahjakortti 20 000 €. Eli tuo on se päävoitto. Tätä lähdet niinku tavoittelemaan, tätä 20 000 €. Onhan siellä myöskin Apple-tuotepakettia 5 000 € ja niin poispäin. Paljon kivoja, yli 20 000 voittoa, mitä voi tulla arvalla, kun ostaa sen tästä numerosta 0600 02000. 800 € on tarjolla oikeasta vastauksesta, mikä eläin mahtaa olla kyseessä. Tän sun pitää nyt tietää. Eli lähde mukaan vain, jos tiedät tämän oikean vastauksen. Kyllä, mä tiedän, että joku haluaa, vaikka ei tietäiskään nyt tätä vastausta, niin lähtee mukaan soittaa, koska hän haluaa tätä voittoa ja lähtee tavoittelemaan. Ja tietenkin myös se kiva puoli, että pääsee tukemaan hienoa asiaa, eli Reumaliittoa tässä samalla. Mutta jos sulla nyt on, nyt kun meillä on suora lähetys menossa, tämä on ainoa mahdollisuus nyt tulla voittaa sitten tämä ylimääräinen 200 € lahjakortti, koska meillä on vain ja ainoastaan tässä suorassa lähetyksessä mahdollisuus tähän, kun on erillinen tietokilpailu tässä mukana. Mikäli sulla on vastaus tiedossa, nyt kannattaa sitten ottaa puhelin käteen ja alkaa soittelemaan. Mutta mikä se on tämä eläin, se pitäisi tietää sitten ekana, että mikä tuo on. Jos tietoa ei ole, koska Suomessa voin sanoa, meillä ei ole näitä eläimiä. Villeinä ei ainakaan löydy. Sitten en tiedä, onko meillä jossain eläintarhassa, mutta villeinä ei löydy tätä eläintä Suomessa. Ei tuu vastaan, jos meet jonnekin mettään. Tätä ei tarvitse pelätä Suomessa, koska ei tuu vastaan sitten missään sienimettässä tai muuallakaan. Ei. Joku hirvihän saattaa tulla vastaan vaikka missä. Joo, tai kettu tai muuta. Joku käärmekin voi tulla vastaan, mutta ei sitten kyllä tätä eläintä. Joo, jos sä paljon oot käynyt metsässä, sienimetsässä tai ihan näitä marjoja käyt poimassa aina sitten kesällä ja vaikka tuossa loppukesästä vielä, niin tähän tulee vaikka minkälaisia kivoja marjoja, mitä voi poimia. Hyvä niin, mutta arvatkaas, mitä ne? Okei. Mä saan antaa vielä yhden avun. Elikkä mä saan antaa vielä yhden avun. Okei, selvä. Elikkä mikä se on? Kolmas. Eli
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 on yhteensä. Niin se kolmas on siis J-kirjain. Kolmas on J niin kuin Janne. No niin, J niin kuin Janne tai J niin kuin joulupukki. Ja miten vaan. Tai J niin kuin mitä tahansa. Kola alkaa ja kolmas kirjain on J. Ja sitten tulee toi kuudes ja seitsemäs on kaksi T-kirjainta ja sitten on toi kahdeksas on I. Eli kahdeksan kirjainta on siis yhteensä. Kahdeksan kirjainta. Nyt jos sulla on tiedossa tämä, niin hei, 800 euroa on tarjolla oikeasta vastauksesta. Ei muuta kuin mukaan osallistumaan. 0600 02000 on numero. Ties mitä voittoa sulle voi tulla. Vaikka tuommoinen Power Parkin paketti voi tulla. Jos itsellä ei ole sitten haluja lähteä tuommoiseen vauhdikkaaseen juttuun, niin hei, varmasti löytyy lapsi, lapsen lapsi, tai joku kaveri, ystävä, joku äiti, iskä, joka haluaa lähteä tuommoiseen, niin varmasti ottavat mielellään kyllä vastaan tuommoisia Power Parkin rannekkeita. Vauhtia ja vipinää, jos kaipaa. Mutta joo, rauhallisempaakin voittoa on olemassa, kuten huivi esimerkiksi voi tulla myöskin sun arvalla, kuten näissä näkyy myös lehtitilausjaksoa. Mutta 800 euroa odottaa täällä. Meillä on 800 euroa tarjolla oikeasta vastauksesta. Ai, kuka tulee sen kertomaan? Eläintä kaivataan. Se on niinku koiratyyppinen eläin. Niin, ja ei ole Suomessa tämmöistä, ja vapaana ainakaan ei juoksentele missään. Eihän meillä koiratkaan pahemmin kyllä juoksentele vapaana. Paitsi joskus, kyllä joku saattaa vähän livahtaa jonnekin, että kyllähän näitä on niitä karkureita. Aina silloin tällöin joku, joka on päässyt karkuun, niin, mutta ne on aika vaarallisia sitten ne karkuun pääsijät, kun ne saattaa mennä joka auton alle tai muualla, niin se on kyllä hyvä pitää hyvä huolta noista koirista, ettei vaan pääse missään semmoisessa käymään. Mutta joo, 800 euroa on nyt tarjolla tästä oikeasta vastauksesta. Kippispoden saakke. Vettä tuli taas juotua. Mulla on taas tuossa vettä reippaasti. Yritän juoda vettä tässä, kun mä oon samalla. Ja tekin voitte ihan vettä juoda siellä kotosoffalla, jos teillä siellä vettä on tarjolla tai jotain muuta. Mutta nyt sitten nostaa pottia vielä 900 euroon. Eli nyt on tommonen 900 euron arvoinen lahjakortti tarjolla, jos sinä haluat päätyä mukaan. Ei muuta kuin soittoa sitten tekemään. Numeron tiedät jo, 0600 02000. Jes. Hyvä. Ja tänään mulla on tosiaankin yksi koira mukana studiossa ja hän nukkuu täällä. Iloisen oloinen, kyllä oikein niin kuin lepposasti nukkuu tässä. Joo. Mä olisin näyttänyt teille, mutta nyt mä en pysty kyllä näyttää teille. Tai pystyhän mä näyttää sille, että mä otan kuva ja näytän teille sen. Mä teen sen nyt tänään semmoisen vähän jänskän jutun. Eli mä otan kuvan hänestä tuosta noin. Klik. Mä tuun näyttää teille tämän kuvan. No, mä tuun näyttää. Kattokaa. Mä tuun tänne näyttää, että tämmönen koira tuolla Osku. No. Osku tosiaankin nukkuu tuossa parasta aikaa. Nyt on unten mailla. Joo. Näin, on kiva olla mukana tämmönen hoitokoira, joka tykkää rauhassa vaan olla mukana täällä studiossakin. Joo. Hei, mutta 900 euroa on nyt noussut potti aika kivasti. Mikä on oikea vastaus tuossa kirjekuoressa? Se on koolla alkava, puuttuu vain kolme kirjainta. Eli toinen, neljäs ja viides kirjain puuttuu. Kahdeksan kirjainta on yhteensä, eli mistä eläimestä nyt on kyse? Ohjeet pyörii tässä vasemmassa reunassa. Näet siellä heti, miten voit olla mukana osallistumassa. Tästä tietokilpailustakin on tietoa. Ja tästä ei mene sitten erillistä maksua, mikäli sinut yhdistetään tänne lähetykseen mukaan. Sehän voi olla juuri sinäkin, joka yhdistyy tänne, kertoo sun vastausta. Niin, mietipä sitä. Ja ties mitä voittoa voi tulla 20 tonnia. Sekin odottaa täällä vaan 20 000. Hei, mieti, jos sulle tulee 20 tonnia. Että mitä kaikkea sillä voi tehdä? Se on hirveän iso summa rahaa. Huhhuh. Hei, tehdäänpä silleen, että kun mä nyt puhuin tästä nyt äsken tästä isosta summasta, niin mä nyt nostan vielä tämänkin summan, 1 000 euroa. Kyllä, pannaan tänne, että 1 000 euroa on nyt tarjolla oikeasta vastauksesta. Noin. Eli 1 000 euroa lähtee nyt sitten oikeasta vastauksesta. Se on nyt
kirjoitettu kuin tuonne noin. Tuo on nyt se, joka lähtee. Ja tämä on viimeinen tarjous. Joo, tämä on siis viimeinen tarjous. Tämä ei nouse enää tästä. Tämä summa, 1 000 euroa, lähtee oikeasta vastauksesta. Dodi, ei muuta kuin rimpauttelemaan. 0600-02000 numero täyttä ikä. Jos on, niin tervetuloa osallistumaan. Onnen arpa, hyvän tekeväisyys arpajaisi. Tehdään hyvä täällä yhdessä. Tuetaan hienoa järjestöä, eli Reuma-liittoa. Näin. Ja tonni, joku voittaa vielä sitten, kun osallistuu näihin arpajaisiin. Voi päätyä tänne lähetykseen, kertoo vastausta. Sattumanvaraisesti aina tänne joku yhdistyy ja tässä on käynyt niin, että täällä on käynyt aika monet jo kertomassa omat vastauksensa. Harmi vaan, ettei mennyt oikein silloin. Se olisi voinut mennä milloin tahansa. Kuka tahansa teistä olisi voinut tulla kertoa tämä vastaus, mikä täällä on. Mutta harmi, että ei nyt niin käynyt. Nyt sulla on vielä hyvä mahdollisuus voittaa tämä tonni tästä. Muita eläimiähän siis ei ole olemassa kuin vain yksi näillä spekseillä, näillä kirjaimilla, että puuttuu vain 3 kirjainta. Vain yksi eläin on olemassa. Mikä eläin on kyseessä? Katsotaan, miten käypi. Niin. Tonni. Mä pistän vähän sulle vähän tähtiä taas. Pitää olla vähän tähtiä aina vähän joukossa. Ainakin mun mielestä täällä on vähän tähtiä. Noin. Noin, vähän tähtiä joukkoon sinne. Joo, tähteyttä tulee heti, kun tonnikin nappaa sitten, niin tulee tähteyttä. Mukaan pääset soittamalla numero, joka näkyy tuossa 0600-02000 ja täyttä ikä, jos on, niin voit voittaa vaikka siis mökkilomalahjakortin tonne Himokselle. Niin, Villa Himo Himokselle voit päätyä, tai saat kotiteatterin, siis TV Plus vielä tuo kotiteatteri. Tämä ruokakaupan lahjakortti, 500 euroa, pääset ostaa ruokaa, ihan ruokaa. Mitä tahansa ruokaa sitten tätä K-Marketissa löytyy, niin 500 eurolla. Sä voi miettiä jo, että mitä sitä tarviskaa sitten kotiin. Ja ainahan se kaupassa täytyy aina käydä välillä, niin olisi kiva sitten päästä tuollaisella 500 euron lahjakortilla tekemään ostoksia. Niin, sehän olisi ihan mukavaa se. Kyllä. Mutta hei, viimeinen tarjous on annettu, eli 1 000 euroa. Se odottaa nyt täällä. Ja se on nyt viimeinen mahdollisuus, pakko antaa. Eli viimeinen mahdollisuus nyt osallistua. Tänä torstai-päivänä. Eli 1 000 euroa on nyt tarjolla oikeasta vastauksesta. Viimeinen mahdollisuus on nyt annettu tulla nappaamaan tämä iso summa. Kyllä. Eli tarjolla on siis 1 000 euroa oikeasta vastauksesta. Iso summa. Mikä tai kuka tulee kertoa tämän vastauksen? Sitä ei vielä tiedetä. Heti kun puhelin pirisee, niin sitten saadaan se tieto, että kuka kertoo oikean vastauksen, kuka saa sitten itselleen tuon 1 000 euroa. Vielä on mahdollisuus sulla päätyä tänne lähetykseen kertoa sun vastausta. Eli soittamalla, ostamalla arpoja. Niin, kyllä. Ja ties mitä voittoa voi tulla. Sieltä voi tulla vaikka mitä ohjeet näkyy nyt tuossa, miten voit osallistua. Eli jos joku katsoo aika eka kertaa nyt ohjelmaa, miettii, että mikä ohjelma on kyseessä, miten voin osallistua, niin tuossa on osallistumisohje tässä vasemmassa reunassa. Joo, ja tervetuloa vaan, jos sinäkin olet eka kertaa katsomassa ohjelmaa, niin tervetuloa mukaan osallistumaan. Täällä siis onnen arpa, hyväntekeväisyys, arpajaiset menossa, ja meillä on 1 000 euroa tarjolla, jos kerrot, mikä on tässä kirjakuoressa. Tätä me ollaan tässä haettu nyt jonkun aikaa. Paljon erilaisia vaihtoehtoja on kerrottu, kuten huomaatte. Ja ruvettiin lähestyy koko ajan sitä oikeaa vastausta. Nyt on summa kuitenkin noussut tuohon 1 000 euroon. Jaha, tietokilpailu päättyy, lukee tuossa, eli tietokilpailu päättyy. Näin. Kenellä on nyt sitten vastaus tiedossa? Olisi hyvä nyt olla. Niin. Torstai toivoa täynnä. Siellä varmaan monet syönyt hernekeittoakin tänään, tai joku on syönyt vaikka pizzaa, tai joku on laittanut vaikka lihapullia. Oi, nyt mä muistan, että mulla oli aura lihapullia jääkaapissa. Joo, mä ehkä huomenna teen sitten ne lihapullat. Joo, missä aurajuustoa sinne sisään laitettu. Joo, mä kokeilen eka kertaa. En ole koskaan niitä ostanut aikaisemmin. Vähän uutta taas.
Joo, tämä teillekin kertoo, mitä tässä ostelen kaupasta. Joo, joo. Hei, tietokilpailu, ei mitään, ohjelma päättyy. Sillä lailla, että ohjelma on nyt päättymässä tälle päivälle. Nyt on, mutta ilman voittajaa, ilman tätä palkintoa, ei me voida kyllä päättää. 1000 euroa palkinnoksi pitää lähteä jollekin, mutta kenelle? Kuka tietää tämän oikean vastauksen? Ai, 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 ai. Kirjekuoressahan on eläin, mutta mikä? Tonni odottaa täällä, mutta ketä? No, se selviää pian. Mm-hmm. Ohjelma on siis päättymässä. Oikea vastaus on kirjekuoressa, mutta mikä tässä kirjekuoressa on? Siellä on siis eläin. Ja on vain yksi eläin nyt olemassa näillä spekseillä, näillä kirjaimilla. Eli ei ole muita, mutta sun pitäisi tietää sitten tämä vastaus. Jos et tiedä, voi voi. Jos tiedät, hyvä. Sitten voit olla mukana osallistumassa. Eli soittamalla tähän numeroon 0600 02000, niin sitten sä voit olla se henkilö, joka päädyt jopa ihan lähetykseen kertoo sun vastausta, jolloin voitat 1000 euroa. Mm-hmm. 1000 euron lahjakorttia kohti jotain sitten, mitä nyt oot vaikka unelmoinut jo jonkun aikaa, että halusit tehdä tai ostaa tai jotain vastaavaa. Mm. Kyllä sitä aina tulee jotain tarvetta. Kesä kohti, kun mennään viimeistään, niin uusia vaikka sortseja tai teepaitoja tai mitä lie sitten on tarve. Niin. Jaha, tuohon tuli 2 minuutin kello. Näin. Eli 2 minuutin kello näkyy nyt ruudussa. Sillä lailla. Eli tämä tarkoittaa, että ohjelma on pian päättymässä. Teillä vielä on siellä on mahdollisuus vielä olla mukana osallistumassa. Joo, kyllä. Kyllä, mahdollisuus vielä 0600 02000 numero. Laitetaan toi pian käyntiin tuo kello. Elikkäs, ootte sitten valmiina? 3, 2, 1. Nyt lähti käyntiin. Kello lähti käyntiin, 2 minuuttia aikaa. 1000 euroa odottaa täällä ohjelman päättymässä. Numeron sä tiedät jo. Nyt mä en toista enää numeroa. Sä näet sen tuolta. Tähän numeroon kun soittaa voit osallistua. Mikäs eläin on kirjekuoressa? Siellä nyt on eläin, mikä? Otan sen irti vielä tuosta. Tämän eläimen. Noin, tai kirjekuoren otan irti tästä. Teippikin ottaa siellä nätisti. No tuli sinne pikkujälki, mutta ei se ole niin vaarallista. Ei se ole niin vaarallista, jos pieni jälki tuli, mutta tuolla sisällä. Nyt mä näytän teille, tuolla sisällä siis on yksi vastaus. Katsokaa. Yksi vastaus on tuolla. Näin näkyy, että yksi vastaus tuolla sisällä on, mutta mikä? Tämän kun tulet kertoa, saat tonne. Elikkäs, sä voit olla pian se henkilö, joka päätyy jopa lähetykseen mukaan, kertoo tämä vastaus, jos ostaa arvan tai arpoja numerosta 0600 02000, eli 1000 euroa voisi olla sun. Tuo just summa, tonni, just näin. Tuommoinen summa voisi olla sinun. Niin. No niin, tonni odottaa. Kuka mahtaa tulla kertoa tämä oikea vastaus? Mm. Täyttä ikää pitää sitten ainakin olla, jos olet mukana osallistumassa. Jos et ole täyttänyt vielä 18 ja haluaisit olla mukana ja tiedät tämän vastauksen, niin sitten joku aikuinen pitää kysyä apuun sitten siellä. Mm-hmm. Kyllä vaan. 20 tonnia odottaa täällä vielä. Apple-tuotepakettia näkyy vaikka mitä. Alle minuutti on nyt kellossa aikaa jäljellä. Mm. Näin tuo tikittää, tuo kello vähenee tuo aika. Ja joku nappaa vielä tonnin tässä pikapuoli. Tämä on kirjekuoressa tämä vastaus, mikä nyt haetaan. Ja tämä on ollut siis täällä heti, kun lähdettiin liikkeelle. Aattele. Kuka tahansa olisi voinut kertoa tämän vastauksen, vaikka ekana, mutta tulikin karhu. Se oli koolla alkava sekin. Niin, että ihan niin kuin hyvä, mutta ei kuitenkaan ollut se, mikä oli kirjekuoressa. Sitten me ollaan saatu vaikka minkälaisia vastauksia tuossa, että on menty ihan, joo, hyviä vastauksia kylläkin, mutta ei mennyt sitten ihan oikein. Niin, ei mennyt kuin Strömsessä, mutta nyt ehkä menee 20 sekuntia kellossa aikaa enää jäljellä. Niin, elikkä, vähenee tuo aika. Joo, vielä mulla taas tämä koirakin herättää tässä.
koska hän on niin syvässä unessa nyt täällä mukana studiossa tänään, että oksat pois. Ihan kiva näin. No niin, mikäs on tämä nytte? Tämä, mikä on kirjekuoressa, ei ole hän, mikä nukkuu täällä ainakaan. Ei ole. Hän on ihan koira. Tämähän on koira-eläin kylläkin tämä, mikä haetaan. Joo, ei ole kissa-eläin, vaan se on koira-eläin. Mutta mikä eläin? Ohjelma on päättymässä. Nollilla ollaan. Eli 1000 euroa jaetaan pian henkilölle, joka saapuu tänne lähetykseen mukaan kertomaan oikea vastaus. Mutta se on nyt sillä lailla, että jos sulla on tämä vastaus tiedossa, et ole vielä yhtäkään arpaa ostanut, niin nyt kannattaa kyllä sitten toimia. Jos haluat voittaa tonnin, se on nyt otettava puhelin käteen ja soitettava. Viimeistään nyt. Niin, kyllä. Viimeistään nyt. Jos et ole aiemmin ostanut arpoja, niin nyt viimeistään sitten tuut mukaan, koska nyt on se pian lähtee jakeluun tämä tonni. Jollekin teistä, joka on ostanut arvan tai useamman arvan, lähtee tämä tonni. Mitä useamman arvan ostaa, sen suurempi voittomahdollisuus tietenkin on. Ja sitten voi ostaa lisää arpoja, kun ostaa, niin voi saada enemmän näitä voittojakin. Huhhuh. 1000 euroa. Tästä vastauksesta. Se on tuo yksi vastaus tuolla sisällä. Tiditiri, tuossa näkyy yksi vastaus. Mikä se on? Se on just tää, mitä haetaan. Vain yksi eläin on olemassa tällä planeetalla tämmöisellä spekseillä. No. Mikä se mahtaa olla? Pian mä avaan tän. Sit se oli liian myöhäistä. Joo, että tuu nyt ennen kuin mä avaan tämän puhelin käteen ja soittoa sitten vaan tekemään, koska sit kun täällä puhelin pirisee, sit on liian myöhäistä, enää alkaa soittelemaan. Sit se on niinku mennyttä jo. Vaan nyt pitää sit olla niin, valppaana siellä ja toimia. Puhelin käteen ja numero sitten 0600 02000. Eli ei muuta kuin nyt saman tien mukaan sitten soittaa. Nyt saman tien mukaan soittamaan. Numero tiedät jo. En lähde nyt toistamaan. En lähde toista enää numeroa. En. Yritä olla kertomatta. Sä tiedät sen tuosta. Sä näet sen tuossa. Se on iso numero tuossa. Nyt saman tien tuohon isoon numeroon soittamaan. Mikä on kirjekuoressa? Mikä on tämä kirjekuoressa oleva eläin? Ai. Katsotaan, kuka tulee kertomaan tämän vastauksen. Kyllä sä tiedät nyt tämän vastauksen. Varmasti tietoa on, koska nyt on annettu niin paljon vinkkiä tässä. Ja se on koira-eläin vielä ja tulee Pohjois-Amerikoissa elävä. No, en tiedä. Onko Afrikassakin näitä? En tiedä muuta. Onko Afrikassakin? Voi olla. Ehkä. En osaa sanoa, vaikka jotain erilaisista siellä. No. Oli miten oli, mutta nyt on nyt. Nyt pitää ottaa sitten sen puhelin käteen ja soittaa, jos haluat vielä saada mahdollisuuden edes voittaa tämä tonni. Ohjelma on päättymässä. Täällä mä seison kirjekuori kädessäni ja nyt pitää saada vastaus. Eli hopi, nyt saman tien soittaa sitten tekemään, jos haluat tulla nappaamaan tämä. No et sä kirjekuorta sä et saa, mutta saat sen 1000 euron. Lahjakortti. Mikä mahtaa olla tämä vastaus? Sä tiedät tämän vastauksen. Ihan varmasti tiedät tämän vastauksen. Se on pakko. Tässä on niin paljon apuja nyt annettu. Nyt on pakko tietää tämä vastaus. Ei muuta kuin sitten mukaan osallistumaan ja soittamaan ja ostamaan arpoja. Sä vielä ehdit, mutta et kauan enää. Nyt tulee arvan ostanut henkilö linjalle. Halo, kuka siellä? Teija. Heippa Ralla, mikä on sun vastaus? Kojootti. Ja minä nappaan täältä kojootti ja se on oikea vastaus ja 1000 euroa. Paljon onnea! Mitä nyt tuntuu? Hyvältä.
hyvältä tuntuu. Kiitos kaikille. Hei, huomiseen. Heippa, heippa.